Tervetuloa seuraamaan jälleen Pappaliigaa. Kakkoskausi on käynnissä ja legendstasoa eli keskimmäistä tasoa pelataan. Tänään vastakkain meillä olisi Neva Tryhard ja Ava Vessa. Ja Tuina Kalitoka täällä selostamossa ja kommentaattorina meillä on Murritus tänään vierailemassa. Terve Murri. Morjesta Tuine ja morjesta kaikille katsojille kanssa ja kuuntelijoille. Aika vähän jännittää, niin lähtee nyt, tämä on pikkusen uusi rooli mulle itselle, että on vetänyt tuollaista soloselostusta ja sitten sellaista sitä varsinaista main selostamista, mutta nyt tämä on mulle ihan uusi juttu ja katsotaan, miten tämä lähtee sitten menemään. No niin, se on hyvä kokeilla aina kaikkea uutta, niin pysyy mieli virkeänä. Kyllä, kyllä. Molempien joukkueiden toinen ottelu tällä kaudella, ja molemmat on voittanut ekan matsinsa 2-0. Itsehän pelaan tuossa Nevan toisessa joukkueessa, alkuperäisessä, ja pelattiin Neva Tryhardsia vastaan se ensimmäinen ottelu. Siinä tuli siis meille turpiin. Ja oliko Murrilla tieto, ketä vastaan Ava Vestama pelata? Oliko se Mia Murmeleita? Joo, Mia Murmeleita vastaan tosiaan, kyllä. Te otitte mähän itse selostin ton Neva Tryhard vastaan. Neva, hetkonen, meneekö se OG:lla vai onko vaan pelkkä Neva? No se on oikeastaan pelkkä Neva, että... Ja no. Puhutaan varmaan tänäänkin kuitenkin Nevasta, vaikka on toi Tryhard kyseessä, mutta se on niin vaikeasti lausuttava tuommoinen Tryhard. Menee samaan piikkiin kuin nöyryytette. Kyllä. Oi. Ja nyt, se kolahtelee. Meillä alkoi bänni saman tien täällä. Nuke lähti ensimmäisenä bänniin, sitten tämän Inferno. Kyllä, Ava Vessa otti siitä Infin pois ja Neva otti ton Nuken. Sitten lähtee Vertigo seuraavana ja otetaanpa sitten. Kyllä jonkin verran joudutaan miettimään näitä. Overpassi sieltä otetaan pois. Senhän Neva Tryhard pelasi aika hyvin meitä vastaan. Toki T-puolella oli vaikeuksia, mutta TT tosi hyvin siellä. Ehkä sen takia lähtee bänni. Ja sitten sieltä pikataan Mirage. Ja tuleeko sitten Dusty vai Treini toiseksi? Vähän jännä. Jännät valinnat tulee olemaan. Vähän oletin erilaisia valintoja noiden edellisten pelien takia. Ja nyt tulee Dusty. Tosiaan... Okei, mennään katsomaan näitä. Eli Mirage tultiin näkemään. Erikoista. Mä olisin olettanut, että Ava Vessa olisi bännyt tuon Mirage, koska edellisessä... Pappaliigan Legends runkosarjan ottelussa olivat päänneet Infi ja Mirage, mutta nyt tullaankin näkemään sitten Mirage, mikä yllätti mut ihan täysin. Jännää. Joo, ja mielenkiintoista nähdä myös toi Dusty, miten se lähtee joukkueella sujumaan, mutta ihan mukavat kartat mun mielestä. Joo, kiva vaihtelua ja hetkonen. Onko mahdollisesti mun ensimmäinen Mirage-selostus nyt? Voi hyvinkin olla. Ihan kivaa vaihtelua, vaikka ei toi Mirage ehkä tuolla omalla niinku servulla, ja että kun itse on tuolla pelailemassa, niin on tullut kyllä pelattua aika paljon Mirage, ja tunnen kyllä Miragen täysin. No ei ole ihan kotikartta kuitenkaan, että juna on edelleen oma kotikartta. Tuina, mikä on muuten sun kotikartta? No kyllä se henkilökohtaisella tasolla menee varmaan Inferno-puolelle. Se tuntuu eniten omalta. Miragekin on tosi tuttu kartta kyllä sitten itselle. Joo, varmasti nämä on pelatuimpia karttoja. Dust 2 taisi olla tuossa joitain vuosia sitten sellainen, että sitä tuli pelattua kaikista eniten, mutta sitten ehkä nämä kartat on alkanut pikkuhiljaa ottamaan sitä omaa paikkaa. Dustin on tainnut aika moni kyllästyä tässä. Sitä tulee välillä vähän korvista jo.
Kyllä, mutta sitten kun sitä päivitettiin, niin mulla oli itsellä ainakin aika pitkä tauko siihen, ja sitten kun sen jälkeen, kun oli pitänyt pikku tauon, niin ja sitten aloin opettelemaan jälleen kerran noita valoja ja smokeja tuonne uuteen dustiin, niin siitä tulikin sitten yllättävää piristävä kartta. Vähän sama kuin junasta ehkä, että juna oli tosi vaikea, todella vaikea, mutta nykyään se on kotikartta jopa. Yes. Niva Tryhards vastaa avaa vessa. Mitäs pelaajia me tullaan näkemään nyt sitten servulla tänään? Nevalla ainakin ihan normikokoonpano. Viimeksi hän Esko Mikko tosiaan oli sivusta ja Napuliksi silloin tuurasi. Joo. Mutta nyt on sitten pullopohja, pormestari, Nagalous, Atlas ja Esko Mikko. Esko Mikkokin on saanut nettinsä kuntoon nimittäin. Mainiota. Nyt sitten sujuu pelit taas. Joo, siinähän on erikoinen juttu, että Neva Tryhardsilla on varapelaajana entinen pro-ammattilaisnainen, eli Napuliksi. Tämä on aika erikoinen juttu, että täällä pappaliigassa näkyy tällaisia vanhempia, vanhoja pro-pelaajia jopa. Joo, se on ihan mielenkiintoista. Tälle kaudelle saatu todella paljon uusia hyviä pelaajia mukaan ja kaiken tasoisia. Se on rikkaus kyllä ehdottomasti. Joo, ehdottomasti. Täällä meillä varmupit on käynnissä. Otetaan kuva sitten, kun toi puukkokierros alkaa, niin ton pelin puolelle. Katsellaan näitä kauniita sinematikkeja sen aikaa vielä. Avaa vessan joukkueessa Kurkka Pena, LeBuster, Osivan, Soft Ice ja Cyclone. Oho. Kovaa on tiedossa. Siellä on, kattelin vähän tota ennen peliä avaa vessan kokoonpanoa ja Soft Icella on kahteen karttaan 47 tappoa ja 1.47 KD. Nyt muuten siellä puukko on lähdössä käyntiin. Jes, nyt lähdetään puukkokierrokselle tonne A-saitille sitten riehumaan. Lähdetään katsoa. Aika tavallista takuu näyttää olevan. Ei kun suoraan päälle vaan. Joo, ei näissä kauheasti kikkailla. Ei kyllä. Silvotaan ja avaa vessa sen vie sitten. Mikäs puoli siitä tulee? Joo, kyllä avaa vessa ottaa tuon CT-puoliskon, niin kuin voidaan olettaa. Joo. Eli se parempi puolisko, mitä tässä Mirakessakin on, eli CT tolleen statsillisesti ja objektiivisesti. Neva ottaa yhden savun ja yhden valon sinne Atlakselle ja voitaisiin vähän seurailla sitä suuntaa, minne tuonne midiin lähdetään. Ainoastaan pommi menee palatsin kautta ja ilmeisesti siitä haetaan nyt sitten konnektorista tonne A:lle päin. Atlas saa kuitenkin kuulan kalloon saman tien. Ja Etu on nyt sitten avaa vessalla. Pommi on näytetty tuolta palatsista. LeBuster ottaa kyllä yhden kuulan. Ja tippuu 9 HP:hen. Anteeksi, 16. Nyt saadaan sieltä Cyclone otettua ikkunasta. Ja 4-4. Ja konnektorista siitä tavoitellaan tonne A-saitille. Ja sitten Nagalous ottaa LeBusteri siitä Stairsiltä. Purkkapena kuitenkin tiputtaa pullopohjan sieltä shortin puolelta. Ja nyt tullaan palatsista saman tien ulos pommin kanssa. Siellä on kuitenkin ykkölaaja vielä puolustamassa saitilla, mutta Esko Mikko ottaa Osivanin siitä. 2v2 ja pläntti menee kiinni. Ja nyt Purkkapena saa pormestari tiputettua ja nyt on Esko Mikolla 34 HP:tä, aika vaikea pommin puolustus ja pläntti taitaa olla tuolla defaultissa. Kyllä. Ensimmäinen pää löytyy kuitenkin loistavasti, sitten softais hienosti. Ai. Hyvä yritys siinä. Tippuu siitä vähän alaspäin ja ottaa sitten päähän. Erittäin hyvä yritys 2v1 ja oli pehmeänä. Hyvin otti se ensimmäisen, mutta ei mahtanut enää sitten tuolle toiselle uspille mitään.
Joo, Neva otti siinä media haltuun, ja kuten yleisesti on tiedossa, niin jos Tero-puoli saa ton midin haltuun, niin sieltä pystytään lähteä tuonne A:lle ja B:lle päin, ja siitä sitten saatiin niitä 1v1-kösiä tehtyä, ja päästiin sinne saitille jopa, ja saatiin pommikin, ja siellä on yllättävää, että sieltä päästiin palatsistakin vielä tulee leittinen. Nyt pullopohja ottaa siitä 70 HP:tä savun läpi. Siinä scoutti taistelu midissä, ja Cyclone osuu, mutta... Vielä jää pullonpohja henkiin, kun ei päähän tuu kuitenkaan, ja B:lle päin ollaan aika vahvasti menossa. Pommikin on siellä B-talossa, ja kaikki terroristit on siellä, ja nyt tullaan ikkunasta ulos. Purkkapena ottaa ensimmäisen. Nagalous kuitenkin savun läpi löytää siitä purkkapenan pään. Cyclone sitten jonkun seinän läpi Ormestarin, ja vielä Eskomikonkin tiputtaa. Pommi saadaan jälleen kiinni. 2v3. Tää on kyllä ihan tehtävissä oleva riiteikki, ja näin se. Nopeista. Aika helppo riiteikki siitä lopulta kyllä tulee. Ihan muutamassa sekunnissa päästiin ottaen noin, ja sieltä saatiin nopea hyökkäys tuonne B:lle, siitä saatiin pommi kiinni, ja nyt sitten tullaan näkemään 4-3 tonnin pankkiin seuraavalle kierrokselle, kun katsotaan minkälainen osto Nevalle tulee. Varmaankin joku 2 tonnin osto vois olla, että heiltä tullaan näkemään. Ei, mitä? Siellä ostetaan pankki tyhjäksi. Sinne saadaan sen verran. Alright. Saadaan 2 AK:ta, scoutilla ja parilla Galililla. Hyvät kamat, jos pystytään heittämään, niin mikä siinä? Joo, ehdottomasti. Siinä on tieto kuitenkin, että CT:lläkään ei ole ihan parhaat kamat. Siellä on kuitenkin oikeastaan vastaavat aseet tällä hetkellä. Sepä. Jos tämä kierros voitetaan, niin ei siellä kyllä paljon ole, vaikka on siellä muutama sieltä. Pullopohja ottaa Cyclone, joka hyppii siinä, niin suoraan päähän osuu. Ja toi oli kyllä pieni virhe nyt Cycloneilta. Vähän varomatonta toimintaa. Eskomiko heittää savun tonne B-shorttiin, mutta lähtee viemään pommia sitten tuolta Terospavnin kautta A:lle päin. Osivan ottaa Atlaksen helposti ja sitten pääsee ampumaan vielä selkään siitä pormestaria. Näin se leviää tää Nevan yritys. Eskomiko jää viimeiseksi, pysty enää tekemään mitään. Se näytti jo hetken aikaa lupaavalta, kun Cyclone saatiin siitä midistä, mutta hyvin avaavessa kääntää ton homman. Mut siinä ei ollut oikein minkälaista suojaa, ja siitä päästyi naputtelemaan ihan selkää sitten puhtaasti. Elikkä Nevalle ei ollut oikein utilityä laittaa tuohon crossiin, ja tätä ei nyt sitten muistettu. Tai eikö siinä ollut sitten utilityä oikein? Ui, ja sieltä! Cyclone ottaa pullopohjan. Oot, mitä?! Oi, siitä Atlaksen läpi tippuu nyt Nagalous, ja sieltä pormestari, ja löytyykö ässä siinä Cycloneille? Nyt on aika kovaa avikkatyöskentelyä. Aivan mieletöntä työtä. Mitä ihmettä? Wow. Oho, vetä sanottomastuina. Kaveri laittaa avikalla kovaa. Kyllä, siinä ei paljon jäänyt Nevalle sanomista. Nyt sitten taas kunnollisella ostolla Neva liikenteessä ja ihan rauhassa sieltä lähdetään työstämään tätä hommaa. Joo, hiljainen roundi on kyllä tulossa. Ei siellä ole kyllä rampilla ketään, että toi poltto ei nyt paljon esten. Ollaan sen verran kaukana. Joo, B-talo ja toi UG on jätetty kokonaan tyhjäksi. Cyclone ottaa pormestarin. Todella rohkeita positioa pelaa tuossa penkin päällä midissä. Kyllä. Ja siellä kuitenkin olisi ollut toinen pelaaja top midissä. Pullonpohja on siellä boksien takana, mutta ei pysty treidaa tuota. Nyt lähdetään sitten A:lle. Sinne painetaan valo. Savu tulee rampille, mutta on huono savu. Osivan onnistuu kuitenkin Eskomikon ottamaan Nagalous treidaa hyvin. Mutta aika yksi joutuu menemään ja suoraan selkään pääsee Lebaster ampumaan. Atlas kuitenkin onnistuu vielä ottamaan ja pullopohja softaisi. Ja nyt tää on 2-2. Ja pullopohja voittaa Cyclone nyt tuossa avikkaduelissa, ja oliko siellä shortissa viimeinen pelaaja? Ei, vaan on tulossa rampilta. Pelaaja tulossa selässä. Purkkapena hiippailee, ja tätä ei kyllä ehkä nyt Neva odota. Läntti menee defaulttiin kiinni, sitten tulee pää näkyviin, purkkapena saa Atlaksen ammuttua, pullopohja on pehmeänä, 29 HP:tä. Mut hyvä kulma on. Peli rauhoittuu. Viffaa kuitenkin ton laukauksen, purkkapena tietää nyt missä pullo on. Ai, mut pommi on defaultissa ja pullopohja on näin kaukana. Nyt
tää on mahdoton paikka pullolla enää tässä vaiheessa. Ykkösellä. Nyt kyllä harmittaa toi kierros. Ne vaan poikia. Oho, hyvä suoritus oli kyllä pullon pohjalta ja ampu kovaa tuolla avikalla ja ehdottomasti siitä saatiin 2-2, mutta niin vaan sieltä pääsi sitten kylkeen tuolta Tero Rampilta ja saatiin Atlas tiputettu ja tehty siitä 1v1 ja oli sen verran kaukana avikalla, että ei ja saanut krutsattu. Ja pommia saadaan maahan sen verran, että Neva pystyy edelleen ostamaan, saa ihan kelvolliset kamppeet tähänkin kierrokseen. Ikkuna on tavussa, mutta onko se one way smoke? Ja nyt pullo heittää savun vähän niin kuin ei pitänyt. Ja Cyclone saa siitä pormestarista aivan ilmaisen fragin. Se nyt savu, mikä epäonnistui tuolla top midissä kyllä nyt sitten antoi tämän 5-4 tilanteen avaan vessalle. Kyllä, nyt pikkasen on Nevan peli sekaisin, olisi ehkä aika ottaa aika lisää, jos tämäkin kierros hävitään. B-taloon lähdetään kuljettelemaan pommia. Hyvin avaavessa pelaajat myös vaihtelee noita paikkoja, ei pidä samoista paikoista saitteja jatkuvasti. Nyt räjähdetään sinne B:lle. Ja siellä on 2 pelaajaa vaan tuolla saitilla autolla, kuitenkin on purkkapena ottaa siitä yhden jakalous kuitenkin treidaan nopeasti ja nyt hypätään saitille ja tehdään tilanne 2-3. Tää on vielä tehtävissä Nevalle, mutta nyt pitää saada pommi kiinni niin, että plänttäjä ei kuole. Shortti tulee pahalla hetkellä, mutta Atlas on hereillä. Saa yhden, saako toisen? Ei saa ainakaan vielä. On siellä pilari takana. Heittää sinne valon, mutta siihen ei Lebaster mee, vaan hoitaa ton klutsin hienosti 2v1. Atlas ei pysty tota puolustamaan ja avaa vessa 6-0. Nyt ottaisin kyllä aika lisää, jos olisin Nevan IGL tässä vaiheessa. Nevalla oli ihan hyvä idea tulla kovaa tuonne B:lle ja vaikka siellä oli 2B-puolustaja siinä autolla ja tuossa penkillä, niin siitä saatiin nopea treidi aikaiseksi ja pommi kiinni. Edelleen sinne saadaan kuitenkin ihan täysosto. Pullo saa avikan itselleen ihan riittävät utilitit jonkinlaiseen eksekkiin. Katsotaan, mitä sieltä lähdetään tekemään. Nagalous, joka pelaa oikeastaan tuommoista entry-roolia Tryhardsissa, menee tuohon Rambille ensimmäiseksi. No, Nakalouksella on 45 tappoa 2 karttaa ja 1.36 KD. Elikkä kyllä varmasti on onnistunut noin avaustapotkin. Siellä on muuten hyvää infoa haetaan nyt midistä ja kohta pitäisi ne vaan liikkuu. Kyllä, B-talosta ei ole infoa vielä, mutta midi tiedetään, että siinä ei kovin lähellä ole. Ja nyt saadaan täys roteetti sitten tulemaan ja nyt jäädään jumiin sinne Rampille. Lebaster ottaa ensimmäisen, ottaa toisen. Sitten Nagalous treidaa, mutta Osivan on siellä paikalla. Nyt sitten hyvät 3 fragia peräkkäin kuitenkin Nevalta ja 2v1 purkkapena joutuu nyt yksi klutsaamaan. On tehnyt sen kuitenkin jo kerran aikaisemmin. Mites tällä kertaa? Länttiä vielä saadaan siitä savun reunasta, tulee Nagalous näkyviin. Purkkapena ottaa sen. Esko Miko 46 HP:tä purkkapenalla 47 ja ihan vierekkäin seisoskellaan siinä nyt. Ja Esko Miko hiippailee sitten CT:ssä ja nyt etsitään kumpi löytää toisen. Esko Miko näkee. Esko Miko näkee ensimmäisenä ottaa. Esko Miko ottaa. Hieno pää Esko Mikolta, mutta olihan sekainen roundi ja sinne laitettiin smokea, mutta hyvää polttoa tuli. 2 polttoa tuli siihen Tetrikselle ja poltto oli palasin päälle ja kyllä Neva Tryhardsin nyt puski sieltä tuli merestä A-saitille ja tehtiin kovaa työstä ja saatiin nopeita treidejä aikaiseksi ja hieno klutsi vielä Eskolta. Jotenkin näytti siltä, että avavessa ei ehkä huomannut, että sieltä oikeasti tuli niin paljon sinne lieskojen läpi niitä pelaajia. Sepä, ja sepä. Neva pääsi ihan pikkasen yllättämään siinä ja ottaa ensimmäisen kierroksen tässä. Pormestari joutunut ottamaan Galilin itselleen. Kallis kierroshan toi oli. Oli ehdottomasti. Siellä on kuitenkin avavessalla 5M4 ja aika vähän utilityy. Ja Nagalous näkee siellä sandwichissa, pystyy ottaa siitä. Röyhkeästi jää tuohon spreijaamaan. Vähän on valoissakin, mutta painaa silti siitä lankkujen läpi. Lebaster kuitenkin ottaa Atlaksen tuolta Tetriksestä. Sitten tulee Nagalous vähän ahneesti ja Lebaster ottaa siitä toisen fragin.
Nyt on kaikki Nevan pelaajat tuolla konnussa vähän jumissa. Joo, peli on nyt 3-4 ja nyt kyllä jäädään sitten tuohon midiin vaan istumaan. Ja... Noniin. Cyclone siellä ottaa Eskomiko ilmaiseksi. Siellä on kaksi avavessan pelaajaa aika pehmeinä, mutta pullo ja pormestari on kyllä nyt aika vaikea paikka edessä. Siellä on 4 vastustajaa kuitenkin hengissä. Onkohan säästöjuttu vai lähtisikö vielä Nevat Reinhardtsin pelaajat lutsaamaan tätä 2-4? Tulee kyllä olemaan vaikea. Kyllä vaikuttaa, että mennään kovaa vauhtia alle. Ja mennään just sinne alle. Siellä on vaan yksi puolustaja tällä hetkellä paikalla. Se on Lebaster, joka on ottanut 2 fragia ja jonoon siihen pojat asettuu ja näin. Lebaster ottaa siitä ensimmäisen Cyclone, tulee vielä auttamaan. Ja 7-1. Ja nyt tulee se timeoutti. Midi ei tunnu olevaa kuin Nevan oikein kotipaikka. Et melkein kannattaisi mennä vaan tuolta B-apsista kovaa tai A-apsista kovaa. Että kyllä nyt avaa vessalaa toi midin lukossa ja sitä pidetään lukossa. Et sinne ei ole asia. Että joko siellä on Cyclone avikka tai muut pelaajat auttamassa mutkasta tai konnektorista. On kyllä vaikea paikka Nevalle. Avaa vessa johtaa nyt sitten 7-1 peliä. Ja siinä otetaan nyt pariin tonniin ostonevalle ihan niin kuin loogista tuossa vaiheessa onkin. Ja nyt mennään sitten nopeasti varmaan jonnekin, mutta minne, niin nähtäväksi jää. Joo. Siellä on pormestarilla 1 fragi ainoastaan tässä vaiheessa. On kyllä kova frägääjä ja ainakin tuossa CT-puolella niin tullaan näkemään lukuisia umppitappoja, näin uskallan ennustaa. Ja tosiaan tämä Cyclone, joka nyt näkyy Cyclonena, on iso David ja on ollut muuten varapelaajana avaavessa joukkueessa. Ei ole pelannut noissa kahdessa ensimmäisessä pelissä, jotka on avaavessa voittanut. Tosiaan voitti tuon ensimmäisen Legends runkosarjan ottelun ja siinä iso David ei ole pelannut, vaan okay, nyt on ensimmäistä iso kertaa. David. Ja jostain syystä näkyy niin kuin, että on mutella ja sen takia näkyy tuo Cyclone nimi, mutta sitä aivan, en saa aivan pois. Mieletön pelaaja. Tosi kova. Ja nyt sieltä tulee kovaa täältä tänne B:lle. Siinä on kuitenkin softis ikkuna alla ja kurkkapena on täällä ja ottaa siitä viimeiset tapot. Ja ottaako siinä 4K? Ottaa 4, kyllä. 3 tappoa aseella ja 1 liekeillä, kyllä. Joten. Kyllä. No se ekokiesi jämähtää siihen. Sinne ei ole mitään asiaa. Joo, iso David on tullut tosi kovaa tähän, niin softiselta olisi odottanut paljon enemmän, koska on kuitenkin avaavessan, sanoisin, että ykköspelaaja. 1.47 kohdalla 47 tappoa 2 karttaa. Ja nyt katsotaan tämä kunnon asekierros, kun Nevat Reinhardt saa AK:t kaikille. Joo, siellä pullo ei ole nyt saanut sitä avikkaa itselleen, mutta muuten on ihan täys osto. Hyvät utilitit ja aalle. Tässä nyt piritellään. Ja heti savut heitetään. Lähtee. Ja nyt tulee taas polttoa sitten eteen. Nyt sieltä. Oi. Nyt on kyllä helppoa Osivanille. Oi voi. Pommi tipahtaa siihen savuihin. Sieltä nyt sitten yritetään tulla. Iso David laittaa siitä vielä, ottaa tuplatapua avikalla. Tai siis se 2 tappua ottaa tuohon loppuun. Ja ei ole asia. Ei ole oikein, toi Neva laittaa hyvää savua, mutta sieltä tulee avaa vessalta sen verran pahoja polttoja tuonne rampille, että sieltä ei päästä sitten etenemään lainkaan tuonne saitille. Kyllä se on aika itsemurhaa lähteä siitä liekin läpi puskemaan sitten tuolla joo, tavalla. Joo. En kyllä menisi itse istu tuollaiseen liekkimereen, ellei olisi jonkunlaista sammutusta, että erittäin hyvin avaa vessa käyttää noita omia polttoja. Edelleen tässä saadaan kuitenkin kohtuullista ostoa. Ui. Cyclone ottaa Nagaloksen jälleen pois sieltä tuolla avikalla. Eli iso David tosiaan. Kyllä, iso Davidilla on 16 tappoa 4 kuolemaan tähän matsiin. On kyllä lähtenyt tosi kovaa. Varapelaaja. Avaa vessa varapelaaja ja on kyllä, ei vaikuta kyllä miltään varapelaajalta, vaan kantavalta voimalta tässä Mirakessa.
Joo, ehdottomasti. Ja nyt ollaan tuolla B-talossa sitten kolmella pelaajalla. Pommi on siellä. Vähän Esko-Miko käy heittämässä jotain harhautusta tonne A:lle, mutta nyt siellä on jo kolme pelaajaa B:llä vastassa. Viritelläänkö tänne sitten savut vai... Tässä aika käy loppuun nyt. Jos toi savu odotellaan vielä, niin on vaan parikymmentä sekuntia. Kontaktipeliä tässä pelataan, nyt hiivitään läpi siitä savusta. Vai jäädäänkö siihen ihan savuun istumaan itse asiassa? Nyt painetaan valoja, nyt sinne mennään. Vastaanottokomitea on kuitenkin valmiina, siitä otetaan ensimmäinen. Leva saa kuitenkin kaksi fragia, Lebaster ottaa Atlakseen. Pommi saadaan taas maahan, mutta se on 3-2, ja nyt pormestari jää yksin. Mitä? Ja iso David hakee sitten avikalla sieltä shortin suunnalta. Joo, päästiin tonne saitille nopeasti ja saatiin siitä treidit aikaiseksi, mutta muutamassa sekunnissa sinne oli tullut avaveson pelaajat tonne. Iso David oli tullut mutkaan ja muut pelaajat tuolta marketista, ja siitä sitten jokainen jäi ihan muutamassa sekunnissa. Ja Pommi saatiin kiinni ja uusi osto aikaiseksi, eli lähdetään katsoa, pystyykö Neva Tryhards ottaa kavennusta nyt tällä seuraavalla erällä. Olisiko täällä jotain ideaa? Jälleen siellä on 5 AK:ta, savua ja valoa ja kivasti. Konnu lähti tuosta äsken pullopohjalta smoke, vai menikö se konnun päälle itse asiassa? Se on epäonnistunut. Taas siellä pelaa iso David tosi rohkeasti. Ja menettääkin henkeensä softaissa, saa kuitenkin pormestarin ja pääseekö pakoon. Atlas lähtee nyt jahtaamaan ja ottaa fragin siitä. 4-3 Nevan eduksi. Sitten heittää polttoa, mutta siinä on kaikki tullut jo ohi tuosta poltosta. Purkkapena kuitenkin tiputtaa pullopohjan. Ja pelaa tärkeitä aikaa, kun Neva ei mene tuonne B:lle. Ja nyt sieltä tulee rotaatio. Kestää. Atlas tulossa shortista, saa siinä treidattua. Nagalos ottaa Lebasterin ja nyt Osivan jää yksin. Ja on tulossa täältä B-talosta. Tää voi yllättää. Plantti ei ole vieläkään mennyt kiinni. Nyt sitä aletaan laittamaan. Toi ei näy taloa, toi pommin plantti, joten Atlas ei kuo... No, voi ei. Voi ei. Osivan ehti ottaa Nagaloksen, mutta Atlas treidaa. Hienoa. Neva saa toisen kierroksen tauluun, mutta aika vaikeeta se on. Yksi pelaaja jää tälläkin kertaa vaan henkiin. Erittäin, ja kyllä siinä alkoi polvet tutisee täällä näin katsomossa, että meneekö Neva plänttäämään sen pommin sinne saitille. Että siinä avaavessa pelaajat ehti roteen, mutta Atlas... Ja sieltä saatiin nopeasti sitten tehtyä se 2-1, se nopea treidi sitten vielä viimeisestä pelaajasta, Apsista. Joo, siinä Atlas tuli todella hyvin sitten avuksi, kun Nagalousta ammuttiin, että ei jäänyt kykkimään mihinkään kulmaan. Tärkeä treidi. Nyt on päästy tosi lähelle tähän, ja soft ice haetaan siitä shortista, mutta missä on iso David nyt sitten? Iso David on tuolla B-marketissa ja kattelee tuonne B-marketin ikkunaan tai B-taloon. Nyt lähtee mutta kääntää jossain syystä A:lle. Ja Lebasteri ottaa osumaan tuolta konnusta. Tippuu 32 elämäpisteeseen. Pommi on Esko-Mikolla täällä B:llä ja nyt B on auki, kun pormestari ottaa vielä purkkapenan siitä shortista. Lebaster sitten treidaa, mutta B:lle päästään nyt 3 pelaajalla. Läntti menee kiinni. Nyt on kyllä mahdoton riiteikki avaa vessalla. Oi, ja sieltä iso David ottaa puukolla Atlaksen. Nagalos saa Osivanin ja lähteekö iso David nyt avikalla klutsaamaan 3 vastaan? Tätä rahaa toki on, mutta näin Nagalos hakee sitten iso Davidin sieltä. No joo. Me nähtiin sitten puukko tuohon kierroksen loppupuolelle. Oli paha yllättävä. Mä ajattelin, että mikä siinä kestää, että Atlas ei kuole, vaikka sieltä junglessa päästi. Jäi vaan selkään ja sieltähän tuli puukotus. Joo, siinä hetki kestää, kun pitää hiipiä lähelle, mutta... No joo, oli yllättävä juttu, mutta Neva Tryhards kaventaa 30. Ai ja
iso David ottaa sieltä ensimmäisen avaustapon. Siinä on aika huono valo tuohon midiin ja iso David ei siihen mene. Vastaan nelonen avaa vessalle. Aika huonot utilitit tällä kertaa CT-puolella, mutta entry sieltä saadaan. Sinne lähtee ikkuna svokeen ja toi viittaisi, että Nevat Reinhardt haluaisi mennä tuolta midistä jonnekin suuntaan. Ja vähän vaikuttaisi B-jutuilta. Ja nyt avikka on nyt Nagaloksen käsissä. Yleensä pullo pelaa tuota avikkaa. Nagalokselta toki onnistuu. Varmaan oli parempi spammia sen takia. Nagaloksella osivan ottaa Eskomiko purkka pena sitten Nagan. Iso David tiputtaa pullopohjan ja nyt siellä on enää pormestari 19 HP:tä jäljellä. 5 vastustajaa, joten se on 11-3 tämän jälkeen. Ne vaan antaa noita 1-1. Silloin tää peli kaatuu. Eli kun Neva pitäisi saada nyt koko joukkue kasaan ja mentyy jommalle kummalle saitille tai sitten vaikka sieltä midissä sitten pahdettuu mutkassa tai konnussa vauhilla, niin silloin tää toimii. Vaikka sitten hidastaa, että joukkuepeliä. Kyllä, ne muutamat yksittäiset, mitä tässä on saatu, niin hyviä tradeja on ollut niissä kierroksista, mutta muuten jäänyt vähän uupumaan. Nyt on sitten aika köpönen osto Nevalla. Alle näyttää, että virteltäis vähän kamoja. Viimeinen kierros ja viimeinen Nevan yritys nyt tällä omalla teropuoliskolla. Tulee olemaan vaikea. Siellä on 3 pelaajaa jo vastassa. Nyt lähdetään pois sieltä rampilta. Ja vähän Neva nyt pyörii ja miettii, että mitä tässä tehdään. Yritettiinkö tuossa myydä feikkiä tonne Aalle? Siellä on iso Davidin avikka portailla, ottaa siitä avaustapon Nagalouksesta. Vaikka on pikkasen valoissa, niin ei haittaa. Kyllä Nevalla on vähän nyt ehkä sormi suussa. Joo, kyllä se vaikuttaisi, mutta sieltä lähtee kuitenkin noin A-savut, mutta siellä on 3 pelaajaa ja midissäkin on yksi avaa-pesa pelaaja. Softis on puskenut tuon top midi, että nyt lähtee konnektoriin tulemaan avuksi. Atlas ottaa Dessulla hyvin. Sitten on palatsi päältä, Eskomiko tulee ja tiputtaa Osimanin, siellä on jälleen liekkiä, johon Eskomiko kuolee, pullo ottaa siitä savuista Softaisin. Ja 2 avavessan pelaajaa hengissä, Plantti saadaan menemään kiinni ja sieltä CT-suunnalta on molemmat klutsaajat tulossa. Nyt tulee hyvää valoa, purkkapena menee aivan sokeaksi ja 2 avikalla joudutaan tässä klutsaamaan. Mut iso David ampuu kohti ja se osuu pormessari. Nyt hypitään sitten siihen tiketille, Atlas ottaa ton ja purkkapena pääsee saitille. 1-1, pullo menee sinne kulman taakse. Purkkapena ei taida ihan tietää, missä pullo on. Smukettaa pommin. Ja pullo löytää siitä. Tärkein 4. kierros siinä vielä Nevalle. Erittäin. Ja erittäin vaikealta näytti toi. Lopulta sieltä kuitenkin saadaan se voitto rutistettua tosta kierroksesta. Tultiin yhdessä tonne A-saitille, saatiin nopeat reidit ja sitten vielä kun avaavessa 2 viimeistä pelaajaa avikoiden kanssa CT:ssä, niin se vähän avitti kyllä tota Nevan 3-2 hivenen. Kyllä siitä sitten Atlaskin teki siinä hyvää työstöä tuolla Aalla. Semmonen otto, että iso David otti tuohon ensimmäiselle karttapuoliskolle 22 tappoa. Kova suoritus. Kyllä, todella kova. Ja nyt kaikki on täällä A-rampilla valmiina menemään. Joo, 2 palatsista ja sinne lähdetään. Pormestari ottaa ensimmäisen. Se on iso David, joka tippuu. Sitten Lebaster hakee pormestarin. Siellä on CT-savu. Se on epäonnistunut. Kyllä, se ei voida laittaa pommia kiinni heti. No nyt se menee. Se jäi tolleen jännästi puoliksi ilmaan. Se oikeastaan palveli CT-pelaajia enemmän siinä. Savun alta nähdään tuolta mäestä. Nagalous ottaa Lebasterin, ne ottaa myös purkkapenan ja nyt siellä on enää avavessa hengissä, Osivan hengissä ja pullo hakee. Ainoastaan pormestari kuolee Nevan pelaajista. Hyvä alku ainakin Nevan CT-puolelle. Ehdottomasti tarvivatkin tällaisen. Avavessa tulee nopeasti tuonne A-saitille ja luottaa noihin omiin savuihin, mutta siellä oli epäonnistunut CT-savu ja siinä vähän kesti. Ja sitten vielä haastattiin tuohon loppuun, että mentiin line-upiin ja siitä sitten saatiin naputeltua päitä.
Ne vaan kaventaa 5-11. Avavessa lähtee kuitenkin ostamaan tähän, saadaan, kun saatiin pommiaskin kiinni, niin saadaan ihan kelvollinen osto siellä. Nevallakaan ei ole mitään ihan loistavaa asetta vielä vastassa. 3 pelaajaa midissä, 2 tuolla B-apsissa, ja näyttää siltä, että siellä on tulossa perunassa kovaa vauhtia tuohon ikkunaan alle kävellä. Kuulo on siinä ikkunassa, mutta ei mene haastamaan, taitaa oi, aavistaa, 12. Onko kuullut ehkä jotain, että siellä ollaan. Esko Mikolla on ainoastaan 12 HP. Ja nyt 14 pullon pohjalla siellä. Voi. Pahaa damagea pystytään kyllä tekemään. Kyllä. Minne sitten pyritään pullo savuttaa ton konnektorin tosta? Vaikuttaa, että ikkunaan oltais hyppimässä. Uutta savua konnektoriin, eli lähdetäänkö tästä puskemaan tonne B:lle? Kyllä, Lebaster menee ensimmäisenä ja ottaa Eskomiko siitä. Eskomiko oli jo tosi pehmeänä iso Davidin jäljiltä. Talosta on tulossa Atlas. Ei pidä kuitenkaan liikaa kiirtää, pommi saadaan ja kyllä nyt maahan. Purkkapena tiputtaa nakalouksen, pormestari treidaa. Atlas pääsee ampumaan selkään, hieman repöttää, mutta saa lopulta 2 siitä otettua. 3-2, mutta kaikki ne vaan pelaajat aika pehmeinä. On siellä myös iso David aika kärsinyt. Lebasterilla 58 HP ja on se, jolla on eniten HP tässä kierroksessa. Plantti ei ole vielä mennyt kiinni ja Lebaster tippuu sitten 10 HP. Kaikki on aivan henkihieverissä. Toi polttoi 4 tarpeeksi. Lebaster pysyy hengissä, mutta ei pysty lähtemään yhtään mihinkään tuosta nurkasta. Iso David ottaa Atlaksen tuolta talosta ja ottaa pullopohjakin. Hirveetä pelaamista nyt iso Davidiltä. Kantaa kyllä nyt avaan vessaan näissä vaikeissakin tilanteissa. Pormestari tulee ikkunasta ulos, saa ensimmäisen. Ja löytääkö nyt sitten iso Davidin? Iso David on siellä autolla. Reikki. Ja ottaa näin teitä. Pormestari klutsaa. Todella tärkeä kierroksen jälleen Nevalle. Mutta siinä kyllä iso David kyllä teki aika jännittävä tuosta kierroksesta vielä lopussa, kun otti 2 päätä siitä. Kyllä, siellä oli pullopohjalla ainoastaan se 1 HP, joten ei tarvinnut kuin pikkurilliin ampua iso Davidin, mutta hyvää suorittamista oli ja saatiin siitä tehtyä tosi jännittävää vielä retake, mutta Eva Tryhards kuitenkin kavensi sen vielä, mutta siinä avavessa sai ton mini haltuun ja sieltä muuten Lebasteri täkätään hivenen, ei kuitenkaan kovin paljon menetä tossa, kun edellisellä erällä aika moni pelaaja menetti tosi paljon. Heti ja alkuun. Pommia viedään tonne A:lle päin. 2 pelaajaa on kuitenkin myös B-talossa. Atlas spottaa sieltä yhden. Ja nyt lähtee aika kovakin roteetti saman tien B-talosta pois. Ja yksi menee perunan kautta. Ja tonne A:lle tätä rakennellaan varmaankin. Kyllä, Lebasteri on kävelemässä tonne apsiin päin ja nyt sinne on tullut avavessan 3 pelaajaa tonne A-rampille. Lähtisikö sinne jonkinlaisia A-savuja kohta vai lähteekö iso David vaan ampumaan? Vähän vaikuttaisi siltä. Siellä on kuitenkin 2 savua. Ja kyllä sieltä lähtee oikein puoleen savut nyt tonne A-saitille. Ja kohta varmaan lähdetään katsoa, kun iso David lähtee. Iso David hakee sieltä pormestarin heti ensimmäisenä. Sitten Lebaster tiputtaa pullon pohjan ja näin se A-saitti on auennut. Purkkapena ottaa vielä Eskomikon ja enää Nagalos ja Atlas hengissä. Ja nyt on kyllä tekemätön paikka Nevan pelaajilla. Avavessa pelaajatkin mennyt vähän pehmeiksi, mutta kaikki vielä hengissä. Atlas saa siinä yhden, mutta samaan aikaan iso David tiputtaa Nagaloksen. Ja Softais viimeistelee tämän kierroksen avavessalle 12-6. Se nähtiin avavessalta tällainen ehkä hieman perinteisempi, eli siinä oli A-rampilla oli jo yksi pelaaja. Iso David oli kävellyt A-rampille lähettyville, ja siinä vaiheessa kun Smoket lähti ilmaan, niin silloin iso David lähti siivuttamaan tuonne A-saitille ja sai sieltä ensimmäisen pikin ja avattu sitä A-saittia, ja sitten lähdettiin ottamaan sitä, ja näin sitten avavessa varmistaa 2-6 johdon. Joo, siellä oli oliko pormestari, joka siinä ekana prägättiin, niin heittänyt just granaatin, eikä ollut ihan valmis vielä, että siinä on kaveri noin lähellä. Midistä pusketaan parilla pelaajalla päälle, mutta Nagalo siinä menettää vaan henkensä. Pommia tuodaan jälleen A:lle.
Oi. Pelaitto on sen verran kaukana konnektorissa, toi granaatti meni portaiden päälle, ei tee damakea. Ja lähetäänkö, ei softis hyppää siihen portaille kuitenkaan, mutta ottaa siitä yhden tapon. Tormestari löytää yhden, mutta... Ei siinä jää paljon sanomista kyllä Nevalle. Nyt kuitenkin yksi pelaaja saadaan hengiltä. Aika puhdasta tekemistä avavessalta. Kyllä, ja oliko siellä Neva Tryhardsilla pankki kokonaan tyhjä tuolla äskeisellä? Siinä oli kuitenkin Head Armory ja P250, eli alkaako siellä Neva Tryhardsilla ole pikkasen jännitystä tässä pelissä? Ainoastakin pormestari heiruttelee sen verran tuota crosshairia, että ei taida tuntua hyvältä, ja nyt on sitten täys eko tää kiesi. Joo, se voi olla, että siinä oli sen verran vähän rahaa pelaajilla, että olisi jouduttu joka tapauksessa säästämään kaksi, niin päätettiin forseta tuohon äskeiseen. En seuraa pankkia laittaa niin tarkkaan. Joo. Oi! Kyllä sieltä dinkkiä tulee, mutta... Joo. Vielä säilytään hengissä. Eskomiko meinaa peruuttaa siihen lieskoihin. Huomaa sen kuitenkin ajoissa. Pommi on viety tänne B:lle. Osivan tiputtaa pullopohjan sinne taloon. Ja hyvä granaattipurkka penalta ottaa tuplat siinä. Oho. Siihen tapuun esikin otetaan iso David. Softaisen Nagaloksen ja sitten Eskomiko viimeisenä. Onko löytänyt? No sitä AK:ta tekisi mieli, mutta kun... No ihan varmasti tekisi mieli. Ei millään ylety tonne asti. Ja Lebaster. Siellä on vaan. Ja nyt tulee sitten Nevan toinen aikalisä. Aha, joo. Kyllä. Siellä on ainoastaan 4 000 pankissa, ja toi AK olisi ollut varmasti mieleinen päivitys tälle kierrokselle, kun ei tässä Neva ei tule saamaan esimerkiksi avikkaa tuonne midiin, joka olisi ihan mieluinen ase holdaa tuota midiin. Joo. Siellä on kuitenkin pitkä linja. Pitkiä linjoja täällä on tarjolla. Sen sijaan sieltä iso David ottaa nyt tuon avikan ja otti tuolla ekalla kierroksella monta avikkatappoa. Ja nyt, on muuten 26 tappoa. Nyt nähdään se pormestarin umppi, josta puhuin. Tää tekee tuhoja CT-puolella. Katsotaan tekeekö tänään, mutta... Lähdetään katsoa, kun tämä timeoutti kestää vielä 10 sekuntia, että minkälaista Nevaa on kehitellyt tälle kiekalle. Lähtisikö sieltä jonkunlainen midi-rykä jopa umpilla? Mahtaisiko siellä olla jonkunlaista aggressiivista pelaamista tiedossa? Kyllä mä ennustan, että pormestari laittaa ton A-saitin lukkoon. No niin, katsotaan. Tai ainakin yrittää sitä varmasti. Joo. Se on nähty monesti ennenkin. Seuraillaan hetken aikaa pormestarin liikkeitä. Valo sinne tulee aamu silmille, mutta nyt sieltä ei aggressiivisesti tulla. Pormestari sen sijaan hakee. Okei, info. Pelaajia ei ole kuitenkaan tuolla A-rampilla, joten sitten käppisavusta ei ole apua. Kuitenkin Nagalaus näkee siellä pelaajan jalat ja softiselle jää ainoastaan 13 HP. Siinä on 3 otettu midi, mutta Osivan hakee silti ilmaisen siitä, kun pääsee Nagalosta ampumaan kylkeen. Siellä oli 3 CT-pelaajaa midissä ja silti pääsee noin vapaasti hiippailemaan ja yllättämään. Joo, sitä ei... UG:ta ei pidetty hallussa. Eskomiko kuitenkin kaventaa pelin 4-4, kun ottaa midistä iso Davidin. Ja tiputtaa muuten avikaan sinne. Ja se jää tonne tuolille nyt, saadaanko se, joo, kyllä se taidetaan saada sieltä noudettua. Nyt on pormestari umppi sitten töissä! Ei kuitenkaan saa Lebasteria siinä hengiltä. Ei ihan. Hätistelee ihan kuitenkin takaisin sinne taloon. Eskomiko pääsee ampumaan, nyt siinä onnistuu purkkapenan ampumaan, vaikka on vähän jo savun sisällä. Usivani. Ja nyt se on 3-2 Nevan eduksi. Pormestari on ottanut nyt yhden tapoa umpilla tähän kierrokseen. Kolmitsekkaa aikaa, pommi on softisen kannossa, mutta toi avikka taidetaan vaan säästää, ellei sitten yritä lähteä kuolle ennen ajan loppumista. Vähän vaikuttaisi siltä, että ei ole lähdössä kuolema. Haluan säästää. Joo, näin se on.
Avikka säästetään. Ihan hyvin rahaa on siellä. Osivanilla on 8400 ja Lebasterillakin 6700, eli tässä kyllä ihan täysosto saadaan avavessalle joka tapauksessa. Pormestarikin maltaa kuitenkin luopua tuosta umpista, löytää sieltä M4 sen tilalle. Siinä oli samanlaista tuollaista vähän epätietoisuutta midissä avaavessalla. Ei oikein lähetty sitten mihinkään suuntaan ja hyvät puskut tuli mutkasta ja Esko Mikko saa sieltä yllätettyä. Ja siinä saadaan sitten hyvät crossfiret alta että mutkasta pysäytettyä avaavessan hyökkäys. Ja nyt jätetään tuota A-ta oikeastaan rauhaan. Lähdetään heittelemään vähän tuonne midin savua ja sitten lähdetään B-talon suuntaan rakentelemaan. A-pelaajat ei kuitenkaan ole hakenut ihan hirveästi infoa tällä kertaa. Nyt sieltä sitten otetaan jo roteittia vähän tuonne midin suuntaan ainakin. Rauhassa avaavessa kuitenkin miettii tässä, että miten lähdetään täältä hyökkäämään. Nyt se kävely on sen verran tuolla B-talossa, että se pakottaa pullopohjan myös rotemaan tuonne B-saitille, eli kolme Nevan pelaajaa on siellä, ja Osimansa on muuten kävelemässä tuolla midissä. Siinä Esko Mikko antaa takaisin tuosta lankkujen läpi osuusoftaisia ihan mukavasti. Edelleen ollaan jumissa tuolla B-talossa, ja vähän funtsitaan, että mitä tässä nyt tehdään. Sinne heitetään ainakin ensimmäiset savut. Ja nyt tämä lähdetään B:lle pyörittelemään. Siellä on vaan Atlas. Oi, kun ampuu siinä oman pelaajan. Taitaa osua jalkaa vai käteen vähän tuossa. Siitä. Ja treidit on kunnossa. Osivan tiputtaa Nagan. Pullo tulee kuitenkin ottaa Lebasterin. Big David kuitenkin saman tien Atlaksen. Ja hyvin toimii treidaaminen avan vessalla. Aika käy todella vähin. Ehditäänkö se pommi laittaa edes kiinni? Viisi sekkaa aikaa. Just ja just ehtii. Vähän tarkalle menee, mutta lopulta Big David sitten tiputtaa pormestari. Ennen kuin toi klutsaus ehtii edes kunnolla alkaa. Big David, 29 fragia. Oho. Kovaa ampumista on Big David. Erittäin hyvin pelannut. Tosin avavessa pelannut joukkueena myös todella kovaa. Joo, kyllä. Treidit toiminut ihan eri tasolla kuin Nevalla. Joo, siis aivan mieletöntä treidaamista ja aika hyvää myymistä tuolla B-talossa. Että se vaikutti siltä, että siinä ihan pullopohja avaa sieltä Big Davidistä ensimmäisen tapon. Tässä on nyt Nevalla pakkovoittokierros. Näkyy jalat sen verran savu alta. Esko Mikko saa osiva, niin nyt tää on 5-3 näillä vähän surkeillakin aseilla. Neva onnistuu nyt tekemään hyvää vahinkoa. Sieltä joudutaan lähtenyt roteemaan, mutta Atlas on siellä pommi selässä. Hetkonen, Atlas pääsee nyt yllättämään Lebasteri. Ja pormestari tekee työtä tuolla Mag 7:lla. Ottaa siitä rampilta yhden ja... Nagalos, AK laulaa ja Lebaster menettää henkensä purkkapena viimeisenä tuossa midissä. 38 HP:tä enää ja Nevan pelaajista ei ole kukaan vielä kuollut. Tämä on kyllä loistava rundi nyt Nevalta. Siellä tähän Nagaloksella ainoastaan 2 HP:tä. Ja Naga ottaa sen viimeisen fraginkin vielä siihen. Ja no. 15-8 Neva rimpuilee vielä mukana ja haluaa sinne jatkoajalle. Joo, tässä on 7 pakkovoittokierrosta Nevalle, jos haluaa tuonne jatkoajalle ja sitten voittaa vielä tämän ensimmäisen kartan. Muuten avapessalla tässä on nyt mahdollisuudet jokaisella kierroksella, jopa tällä pistolikierroksella voittaa tämä Mirage. Nyt on sitten todella heikko osto avapessalla. B-taloon lähdetään hiipimään, mutta sinne ei rynnistetä ihan täyttä vauhtia. Joo, siellä on 2 mokea ja muuten valo on tosi reippaasti, eli tuossa kyllä päästään niin sisälle, jos vaan halutaan mennä. Ja Atlas muuten ottaa puolet tuosta Dessusta. Ja nyt mennään kovaa. Atlas onnistuu yhden siitä ottamaan, mutta purkkapena sitten treidaa. Nyt sinne B:lle päästä osivan ottaa Esko Mikon. Pullo tiputtaa osoittaisiin. 3-3. Pommi. Ase-etu tietysti on Nevalla. Nagalos ottaa Lebasteri sieltä ja ottaa myös osivanin. Ja purkkapena jää yksin. Ja pormestari hakee tuolla mägillä.
purkkapenan vielä. Siinä jo hetken aikaa näytti hyvältä avavessan kannalta, mutta kyllä toi ase-etu vaan oli niin vahvasti nevalla, että se saatiin aika helposti sitten pidettyä. Joo, mutta on noi Desert Eaglet on niin vahvoja myös avavessan joukkoilla. Mä oon nähnyt tässä pappaliigassa, niin joskus tulee niitä tessu-yllätyksiä, ja kyllä näyttää olevan, että avavessallakin on tessut tosi vaarallisia, ja kannattaa ottaa vakavasti ne. Softis menettää ensimmäisenä sieltä hieman HP:tä. Pormestari edelleen jatkaa tuolla Mag7:lla tuon rampin pitämistä. On hyvä pelaaja sen kanssa. Mag7 ja Umpi, molemmat onnistuu loistavasti. Nyt pommi on tuolla B-talossa, siellä on kaksi terroristipelaajaa, muut on tuolla A-suunnalla ja nyt pommi lähtee valumaan takaisin päin. Joo, Softis yrittää katsoa tuolla B-apsissa, josko sieltä autolta joku hyppäisi ja se saisi avikalla sieltä pois. Eli Iso Davidille ei ole avikkaa, mutta on kyllä Aako, kun sieltä tulee nyt vormissari ja siitä Iso David avaa ensimmäisen tapon avaavessalle. Ja nyt siellä ei ole kyllä puolustusta oikein vielä valmiina. Pommi tulee kuitenkin nyt tosi hitaasti sieltä rampilta. Siellä seistää tuossa Tetriksen edessä aika pitkään. 40 sekkaa. Ja milloin Nagalous uskaltaa mennä tuosta esiin ja lähtee hakemaan näitä frageja. Yrittää treidata, mutta ei onnistu. Big David saa pullopohja nyt ilmaiseksi. Pääsee pakoon tuosta. Päälaki näkyy sieltä saitilta ja Nagalouskin huomaa sen. Mutta 2-4. 2-3 tällä hetkellä. Ja siitä pääsee hiippailemaan lähelle. Ui, ja kaksi kutia Nagaloksella enää ei nyt joutuu piileskelemään kyllä. Ai. Pääsee kuitenkin piiloon. Atlas tulossa täältä CT:n kautta ja yksi pelaaja taitaa olla tossa. Mutta se on Big David ja hakee Atlaksen väkisin sieltä. Nagalous kuitenkin onnistuu vielä pari ottamaan, mutta Softice viimeistelee lopulta. Hyvin Neva tässä rimpuili sitten CT-puolella vielä. Mutta 16-9 on loppulukemat. Kyllä avavessa ottaa ton Nevan Mirage-pikin ja nyt sitten se oli kyllä aika vaikeeta Nevalle toi oma teropuoli, että siellä onnistu teropuolella sellaiset kierrokset, kun pelattiin yhteen sitä pelaamista, mutta sitten kun lähdettiin levittämään enemmän kartalle ja annettiin mahdollisuuksia avalle vessalle pelaa 1-1, niin sitten se alkoi siitä niinku murenemaan. Ja avavessa oli selkeästikin parempi toi tiimipelaaminen, ja sanoisin, että jopa taktista puolta tultiin näkemään avavessalla. Ehdottomasti siellä B-apsissa, kun heitettiin ensimmäiset noi savut teelle, ja sitten mentiin paljon myöhemmin, useita kymmeniä sekuntia myöhemmin sinne B:lle, niin se sai Nevan aivan hämmennyksen valtaan. Joo, nyt sitten lähdetään tuonne Dustin maailmaan. Mielenkiintoista nähdä, mitä Nevan Tryhards on tänne viritellyt. Ihan hirveästi en itse ole pelannut Dustia heidän kanssa. Joo, ja edellisessä pelissä ei ole Neva myöskään pelannut. Elikkä Neva on voittanut Overpassin 16-10 ja Infernon 16-11 Neva OG:ta vastaan. Elikkä mullakaan ei ole nyt sitten tietoa tuosta Dustista, että miten se mahtaa mennä tällä joukkuekokoonpanolla. Eikä ole kyllä avavessallakaan ei ole pelejä tuolla Dustissa, eli tullaan näkemään molemmilta joukkueilta ensimmäinen Dusti-peli Pappaliigan Legends runkosarjassa. Joo, katsotaan, kun saadaan serveri vaan tietoon, niin päästään liittymään. Mutta Big David, Iso David lähti kyllä isosti tähän peliin, ja on tosiaan varapelaaja tuolla avavessalla, mutta aivan mieletön pelaaja on kyllä kyseessä.
Ja vielä kovempi kuin mitä olin olettanut softisesta, jolla oli kuitenkin kahteen karttaan 1.47 koodi ja otti tuohon Mirakeen tähän avauskarttaan 32 tappoa. Se on tosi kova. Se on tosi kova. Joo, pelas mielettömän aggressiivisesti sitä midiä, varsinkin CT-puolella, kun piti. Ne vaan ei oikein osannut vastata siihen. Tuli niin yllättävistä kulmista ja hyvä, hyvä movementti, liikku nopeasti. Mm. Joo. Pari kertaa toki kuoli sitten myös semmoisia paikkoja, kun hyppi siellä jossain ihan keskellä midiä, mutta ei se mitään. Pari kertaa voi kuolla, jos ottaa 32. No niin, aivan. Jos sulla on konfidenssi ja sitten se crosshairi niin kuin pysähtyy siihen vastustajan päähän, niin kyllähän, mikä sätte. Itse sanoisiko, että mulla ei ole varaa lähteä tuollaisia pelauksia, mutta iso Davidilla on ehdottomasti, ja jännä nähdä, että Dust 2. Siellä on pitkää matkaa, ja se on avikoiden kartta. Voi hitsi soiku. Nyt pitäisi sitten, niin me pitäisi nähdä, pullon pohja pitäisi vähintäänkin herätä tuohon Dustiin ja alkaa fläkäämään. Kyllä, ja mä uskon, että me nähdään jossain vaiheessa ainakin myös Nagan käsissä, eli veikkaan, että tulee tupla-avikat jossain kohtaa. Pormestari on myös ihan loistava pelaa Scoutilla, eli säästökierroksilla niin tullaan näkemään todennäköisesti pelaamista pormestarilta. Joo, sä itse asiassa sanoitkin tuohon ihan hyvin, koska pullonpohjalla on 1.42 KD, pormestarilla on ollut kahteen karttaan 1.24, ja nakalouksella itse asiassa 1.36, eli siellä on, tuossa on Nevat Reinhardtsin kovempia pelaajia noihin kahteen edelliseen karttaan, ja mä odottaisin nyt sitten, että nämä kolme pelaajaa heräisi, lähtisi rägäämään jopa muittakin puolesta vähän se tuohon Dustiin, ja sitäkin ehkä tarvitaan, mutta ehkä vielä isompana olisi se joukkuepelaaminen. Edelleenkään meillä ei serveritiedot tuu täältä. Mutta odotellaan hetki aikaa, eiköhän se sieltä nousi. Joo, kohta. Täällä ei kai sullakaan Challenger Modeista näy. Ei, kyllä joo. Mullakin pitäisi näkyä, jos niin servu on pystyssä, jotenka odotellaan, että servu tulee pystyyn ja sitten päästään katsomaan, että pelaajatkin on siellä. Tässä vaiheessa voidaan tehdä sama, mikä tehtiin Eskomiko kanssa tuosta edellisestä pelistä. Eli joukkueiden logot, mielipiteet. Nevat Reinhardtsilla vähän tollanen retrohenkinen. Joo, kyllä. Aika tyylikäskin, kivat tommoset raikkaat värit. Taas toi avaavessa, en tiedä mitä tosta sanois. Se on vähän koneen. Mä en itse asiassa muuten näe avavessan logoa tässä itselläni. No joo, no se näkyy tuolla striimissä ainakin. No niin, selvä. Se oli, mä en tiedä, onko tämä väliaikainen logo, että no niin, tämä saattoi olla suoritettu aika nopeasti tässä tämän päivän aikana. Katsotaan, mikä se lopullinen tulee olemaan. Mä tuossa Nevan niin kuin logossa mahtaa. Onko se hiiri? Se on vanha-aikainen hiiri. Kyllä se taitaa olla kolme nappinen on vanha hiiri. Ei kai. Kyllä tuollaista itsekin on tullut muuten naputeltua, mutta siitä on muuten pikkasen aikaa. Se oli sellainen ei olekohan ollut edes Microsoftin, mutta kuitenkin sellainen kulahtaneen harmaan, ehkä vähän niin kuin maidon niin kuin sellainen paaleen rusehtava värinen vanha hiiri. Joo, kyllä. toi on ehkä hieman hivenen hienompi kuin vihreä tyylikkäämpi hiiri. Muistoja herättää kyllä. Tuo. Kyllä.
Niin, nyt on päästy jo serverille, sitten vaan saadaan pelaaja tänne. Tai jatkamaan. Joo. Tässä on sellainen juttu, että Pappaliigan Legends runkosarjassa nämä molemmat joukkueet on tosiaan pelannut yhden runkosarjan ottelun, ja tämä on nyt sitten toinen, ja Pappaliigan Legends runkosarjaa johtaa Team Legalize 3 pisteellä, eli 3 karttavoitolla, ja tässä olisi nyt sitten mahdollisuus itse asiassa, jos nytten Avavessa voittaa nämä molemmat ottelut, niin ottaa runkosarjan ykköspaikan. Tai sitten molemmat pelaajat sitten vaan tasoittaa sinne 3-3 ja sitten ollaan vaan perän jälkeen. Eli sen verran tasaisesti nyt mennään vielä, mutta katsotaan kuinka tämä menee. Toisella paikalla on Compribresman Manu ja 2 pisteellä. Ja tässä on nyt sitten ainakin Avaa Vessa on nyt sitten ohittanut Compribresmanin. Elikkä lyhyemmin CM:n. Tää oli latinankielinen sana, oli tää ensimmäinen sana, ja mä yritin opetella tätä, mutta kyllä se ei vieläkään oikein taivu omassa kielessä ihan täydellisesti. Joo, toi taitaa olla tommonen joukkueen nimi, joka on parempi vaan lyhentää. Vähän niinku toi Nevat Raihartsikin ei kannata lähteä sanomaan ehkä joko kokonaan joka kerta. Joo, joo. Eihän tässä kerkeä muuta kuin lausumaan noita joukkueiden nimiä muuta. Sepä se. Lähetään tähän Dustiin ihan vaan Nevaa vastaan Avaamessalle. Kaikki pelaajat on saatu jo serverille ja ei vaihdoksia, eli samat lineupit jatkaa. Joo. Kyllä tässä on Avaa Vessa. No niin, lähdetään katsomaan puukkokierrosta vai? Yes. Äskeinen taisi jäädä yhdestä pelaajasta kiinni, Avaa Vessa siinä parempi. Joo, katsotaan saisiko Nevan nyt päätetty tämän karttapuoliston. Tosiaan Avaa Vessa voitti tuon Miraken Nevan karttavalinnan. Nyt sitten menee aika selvästikin Avaa Vessan suuntaan tämä puukkokierros. 3 pelaajaa jää henkiin. Ja CT:llä varmaankin aloitetaan jälleen. Kyllä, kyllä. Se on. CT-kartta on tää Dust 2. Katsotaan, mitä Neva tulee ottaa takuksi, kun siellä on Atlaksella Smoke ja 2 valoa, ja muuten Eskomikollakin on nyt sitten Smoke. Siinä oli myös jonkinlainen B-spavni. Joo. Nevan pelaajilla. Siellä on 2 pelaajaa vastassa. Infot haetaan tuolta longilta. Odotetaan, että tuleeko pusku, ja sitten käännetään takaisin tuonne A-tortin puolelle, kun tänne B:lle nyt ilmeisesti ollaan kamoja virittelemässä. Ja tuolta yläkauttahan pystyy nykyään heittämään savuja myöskin. Totta, se on avattu. B-saitille, mutta kyllä. Sinne ainakin Atlas tähtäilee kyllä, ja sieltä yläkautta joku savu lähtee. Ja David on tullut rotennut nopeasti tuossa midissä ikkunalle. Ja ottaa heti ensimmäisen. Oi. Pullo hakee Lebasteri tuolta autolta. Myös sieltä alttarilta saadaan purkkapenna tiputettua. Iso David on kuitenkin hengissä edelleen tuossa ikkunassa Softaisin kanssa. Täältä on 2 pelaajaa nyt tulossa. Softais juonittelee jotain. Menee kuitenkin sitten suoraan pullopohja tähtäimeen. Iso David ottaa jälleen. Nyt pormestari. Pullo hakee Osivanin ja David on siellä viimeisenä tulossa ovelta, ja nyt 3-1 Nevalla ovelta tullaan. Pullo säilyy vielä hengissä, nyt löytyy pää aika nätisti. Sitten Atlas kuitenkin treidaa. Ja näin Atlas ja Nagalus jää henkiin, ja Neva ottaa ensimmäisen kierroksen. Hienosti saatiin Nevalta. Sinne tuli Smoke sinne saitille sen verran, että saatiin pelaajia eristetty. Iso David kuitenkin naputtaa savuista ensimmäisen pään, mutta nopeasti Neva saa siitä kavennettua tilanteen. Ja otettu 2 pelaajaa jopa sieltä saitilta tosi nopeasti, ja pommi saatiin kiinni. Nyt muuten puskataan midistä. Pormestari ottaa ekatapolle masterista. Pelaa Mäkillä.
Pullolla on se scoutti avikkopelaajana. Nyt mennään röyhkeästi, Naga hakee siitä softaisin. Siellä ei oo armoreita CT-pelaajilla, joten hyvä tilaisuus tehdä rahaa noilla mäkeillä. Atlas ottaa purkkapenan ja nyt siellä on enää kaksi avavessa pelaajaa hengissä. Osivan ja sitten iso David. Vähän heitetään savua aalle. Osivan haetaan siitä ja viimeisenä shortista on tulossa David sitten näihin karkeloihin. Ei saa kuitenkaan, siinä oli Esko Mikko aika ilmaiseksikin tarjolla, mutta ei onnistu. Oi. Oli just sanomassa Davidilla, vaikka toi oli täys eko, niin Davidilla on toi dessu, niin, mutta ei sitten päässyt kuitenkaan, vaikka yllätti, niin ei saanut siinä tappoja aikaiseksi. Nyt lähdetään heti katsoa kunnon ostoa, mutta Nevalla on tuollainen SMG-osto vielä. Joo, siellä ei kauheasti kamaa ole kuitenkaan avaa vessalla, joten nyt mennään täysin. Hirveästi ei saada tukkoon ja Osivan haetaan hyvin siitä autolta, mutta siellä on vielä Lebaster saitilla hengissä ja löytää Nagaloksen pään hyvin. Eikä. Ja Lebaster putsaa nyt. Ja pullokin haetaan sieltä. Oi voi. Siinä tultiin yksitellen sitten sinne saitille. Vaikka siinä saatiin treidi aikaiseksi, Lebasteri on piikkinä lihalla. Lihassa siellä backside, tai tuossa saitin takana ja pystyy pitämään saittiin lukossa sen aikaa, että muut tulee, ja voi. Neva menee jälleen kerran yksitelle. Joo. Siinä kestää liian kauan, että saadaan koko porukka kasaan. Kyllä, nyt molemmat joukkueet kuitenkin ostolla, sanotaan sen verran chattiin, kun siellä kysellään kartoista, eli äsken pelattiin Mirage, tää on Dusty, ja BO2 pelataan tosiaan, eli ei ole kolmatta karttaa, ottelu voi päättyä myös tasan, jos molemmat vie oman kartan. Avaa vessa voitti Mirake, joka oli Neva Tryhardsin kartta pikki, ja nyt ollaan sitten avaa vessaan omassa karttavalinnassa. Kyllä. Katsotaan, pystyykö Neva ottaa tästä avaa vessan kartta. Ovat johdossa 2-1. Ja tervetuloa kaikille katsomaan. Täällä on tosiaan, minä olen analyyttorin roolissa ja sitten Huina on selostamassa. Joo, Murri täällä minun kaverina. Jep, morjesta. Hyvä Naatti sinne. Naatti. Atlas ja Esko Mikko siitä ottavat vähän osumaan. Ja nyt mennään sitten suoraan Davidin spreihin. Nagalos sitten saa lopulta treidattua ton, mutta kaksi pelaajaa siinä kuolee. Ja nyt päästään ampumaan. Purkkapena ampuu Atlaksen siihen selkään. Ja nyt on Nagaloksella sitten taikomisen paikka. Saa siitä yhden pommi on tuolla B-saitilla. Ja Nagalla ei ole kyllä havaintoa, missä muut pelaajat 25 sekkaa. Tämä on kyllä aika hankala paikka. Mutta se on myös hankala paikka koittaa käskeen Nagaa säästämään. Kaveri on sen verran aggressiivinen, nimittäin. Ei, no toi poltto käske. Kyllä. Toi poltto käske. Se oli ainoa, mikä pystyi estämään Nagaa menemästä tonne. Naga tottelee jopa polttoa. Joo. Joo. Oi voi, siinä oli tosi hyvä paikka iso Davidilla tuossa tuplaovilla, ja siinä kun tulee sitten Neva tulee, niin ei siinä oikein mitään sanomista, kun iso David laittaa nappula Mausa ykkösen pohjaan, ja siinä sitten lauletetaan kaksi kaverin kumoa heti. Ja eikä siellä on vähän niin kuin huonoa tuuria, kun katsotaan ensimmäinen pelaaja ja katsoo väärää suuntaan. Ja nyt te tultiin longi ovilta ja siitä otetaan kaksi pelaajaa tuosta polkosta. Ja Naga hakee hyvin sieltä yhden fragin kuitenkin. Esko Mikko on saanut mäkin ostettua itselleen. Atlas pelkällä Glockilla vetelee. Ja taas tulee semmoinen naatti, että ei paremmasta väliä. Ei. Kaikki kolme pelaajaa kärsii tosta. 4-3 ja tommonen naatti vielä, niin kyllä se muuten söisi munkin motia tässä kohtaa. Mikäs toi oli? Atlas hakee siitä. No yrittää hakea parempaa pistoolia, mutta ei sitten löydy kuin toinen Glocki ilmeisesti. En tiedä, katsokaa, että siinä on parempi pistooli maassa vai koittiko houkutella jotain sieltä esiin, en tiedä.
Oi voi. Softaisi ja täkätään ja lopulta saadaan ja hengiltä, mutta nyt on kaikki Nevan pelaajat kyllä niin pehmeitä velliä, että miten tästä enää selvitään. Naga katsoo sen kulma, mutta ei tossa ole mitään tehtävissä, kun on itse niin pehmeänä, että yksikin osuma. Ai. 3-2 avaa vessa siirtyy nyt johtoon tässä kartassa. Ja kyllä toi iso David ottaa näitä fragejä tässäkin 8 on jo kasassa. Kyllä, ja purkkapenalla oli helppo ottaa sieltä B:ltä 2. Toi on tosi vaikea paikka, kun pelata tuossa ikkuna alla. Se on äärimmäisen vaikea katsoa Teron ikkunasta tai ovelta. Avavessa pelaa hyvin näitä paikkoja vaihdellen, eli ne vaan on ihan pakko katsoa joka kulma, ja aika monta kertaa on päästy kyllä yllättää semmosesta, mikä jää katsomatta. Kalous vähän heittelee kamaa tonne B:n suuntaan. Osivan spottaa siinä pullopohjan, joka menee heittämään savuun. Nyt mennään savusta läpi röyhkeästi. Eskomiko hakee ottaa Osivani siitä. Kaksi pelaajaa on kuitenkin B:llä vielä vastassa. Rinteestä tullaan kolmella ja sitten tullaan tunnelista kahdella. Pullo saa treidattua Lebasterin. Ja sitten päästään ampumaan selkään myös Softicea. Kaksi vastaa kakkoseen kuitenkin kääntyy. Ja siellä vähän valitellaan serverin lagia tällä hetkellä. Lähtee sitten avaamessa riiteekin toi Molotov kuitenkin hidastaa hieman. Hyvän näköinen mölly tuli tuon suoraan keskelle. Purkkapena vaan palaa siihen. Antaa infot nyt sitten Nevan kahdelle pelaajille. Poltto, mitä? Mitä? Jää, nyt ei mene tarpeeksi pitkälle toi poltto, se jää siihen vähän lapasiin kiinni. Nyt heittää hyvät valot, mutta niihinkin mennään itse. Saadaanko sieltä Atos-haintoa? Ja Nogalos. Nogalos pelastaa ton kierroksen ja kyllä siinä vähän avavessakin pelastaa tuota kierrosta nyt Nevan suuntaan noilla utiliteilla, jotka menee vähän käteen. Olepa katastrofi tuossa riiteikissä, kun heitetään polttoa ikkunan sulle. Mutta Neva, miten kuinka Neva niin, splittaa tuota midistä ja tunnelista. Ja tuossa pelattiin joukkueena ja se splitti B toimii ja sieltä saadaan sitten treidit aikaiseksi. Ja tätä mä haluan nähdä enemmän Nevalta. Kyllä, siinä oli hyvä juoni ja kaikki toteutti sen hienosti yhdessä. B on jätetty nyt avaavestan puolelta sitten tyhjäksi. Nyt sinne sitten kaksi pelaajaa kääntää. Iso David hakee sieltä Atlaksen ja info ei nyt oikein kulje. Sitten samaan aikaan purkkapena tulee shortista. Nyt oli loistavasti ajoitettu avaavessan puolelta. Siellä ei katsottu puskuja. Ei katsottu puskuja, että longin kopista voitaisiin puskea tai mutkasta. Ja nyt vähän unohdettiin. Unohdettiin joku paikka ja siitä sitten saatiin noita tappoja aikaiseksi. Ja tämä muuten mahdollistuttaa avaapessalle 4-3. Ja vaikka se on täys eko, itse asiassa siellä on purkkapenolla kevyet armorit ja sitten toi SMG. Ja on muuten täällä A-saitilla kattelemassa, kun Neva lähtee tulemaan tuonne. Nyt poltto heitetään saitin päälle, yksi valo CT:hen, muuten mennään aika kuivana. Rinteestä löydetään kuitenkin purkkapena ja samoin sieltä iso David saadaan tiputettua. Nyt oli hyvää tekemistä Nevalta. Siinä ei ja nyt kyllä lagaa tässä. Joo, aika pahasti. Katsojienkin suuntaan. Aika ikävä. Pormestari menee aivan tilttiin tuossa tilanteessa. Osivan siellä on vielä tulossa longilta scoutilla. Saa tägättyä Nagaa, mutta Naga Aakolla onnistuu hoitelemaan. Neva ei siinä halvaantunut noista kahdesta menetetystä pelaajasta, vaan pystytön. Joo, pystyn hoittamaan ja viemään.
siinä oli hienoa, että siinä pelaaja hyppäsi siitä CTC, ja tavallaan saatiin sitten vähän splitattua sitä, että lähdettiin Gandalfilta siihen saitille ja sitten CT:stä, niin se yllätti oikeastaan avaamessa, ja eivät saaneet tavallaan sitä omaa rauhaa puolustaa tuota A-rinteestä ja autolta, joka taas monesti mahdollistaa CT:n todella kovan A-puolustuksen. Ja tässä oli hyvä tekemistä Nevalta, mutta tuohon servuongelmaan, niin mun tietääkseen siitä on oltu yhteydessä tuonne admineiden suuntaan, ja sitä on yritetty selvitellä nyt enemmältäkin, mutta tähän peliin ei varmastikaan pystytä vaikuttaa. Joo, ei ole ihan ensimmäinen kerta, kun noita tulee. Toivottavasti nyt pystytään peliin jatkaamaan kuitenkin. Vielä se ei ole ollut ihan kauheata, mutta tietysti kun sopivaan paikkaan tommonenkin tulee, niin joo, niin menee kierros helposti pilalle. Ehdottomasti. Sepä. Mitäs siellä on avaa vessalla? Siellä on 3M4, yksi Famassi ja yksi Koutti. Ja Nevalla on 4 AK:ta ja sieltä lähdetään tätä kovaa vauhtia. Joo, hyvän näköistä valoa. Nyt tullaan kovaa longilta, mutta Lepasterin Famas laulaa. Ottaa siinä tuplat, mutta Pormestari saa sitten lopulta treidattua Soft Ices Koutilla. Eskomiko siitä midistä ja enää 2 Nevan pelaajaa hengissä. Ja nyt lähdetään perääntymään. Siellä ollaan pitissä. Ja vähän siellä nyt servoa kiroillaan sitten. Joo, se kyllä tässä nyt on samanlaista. Samanlaista oli eilenkin, kun selosti Pappaliigaa, niin se harmittaa kyllä pelaajia. Se harmittaa. Mä oon itsekin pelannut paljon CS, ja jos on servo-ongelmi, niin se ei ole kyllä kiva asia pelaajan näkökannalta. 2-3. Ja nyt Scoutilla löytyy Pormestari. Nagalous ottaa kuitenkin hyvin softaisi, mutta tietääkö Osivanista? Ei tiedä, vaan Osivan spreijaa nätisti M4:lla siitä Nagalouksen kumoon. 4-4. Tasaan. Nevan rahat kyllä aika sekaisin taas. Siellä on 2 enemmän rahaa. Päätetään nostaa sinne armorit ja vähän pistoolia. Joo, erikoista, että Pormestarilla on 4000. Oi, mikä pää! Nyt toimii sitten Softaisin scoutti aika nätisti. 2 mukavaa headshottia nähty jo näihin 2 rundiin. Ho. No joo, ihan kyllä pimeässä ollaan nyt sitten pommin ympärillä, mutta minne siitä mennään? Ei mihinkään tuon polton jälkeen. Ja lähteekö tuonne tunneliin? Oi, osuu tuossa läpi pikkasen Eskomikko. David ottaa tämän helposti kyllä Eskomikon laitossa. Oikea ajatusta ollut. Siellä on ikkunassa vielä. Saitti saadaan kuitenkin auki. Totti se. Mutta tää ovien kääntäminen näin päin tässä B-saitilla tekee kyllä ison eron. Siitä pystyy auttamaan tuolta rinteestä ihan eri tavalla kuin aikaisemmin. Ja hyvin CT nyt käyttää sitä hyväkseen. Joo, tällä kertaa toi Nevan splitti B ei tuu onnistu, kun iso David laittaa polttoja. Sitten vielä porat siihen oikealle puolelle ja Esko Mika totesi, että minäpä tuun haastaa, mutta siinä ei ole kovin paljon ollut tehtävistä. Pistooli vastaa M4. No. Nyt siellä on sitten 2 pelaajalla kunnon aseet Nevalla. Siellä on Avikka ja AK, muut on sitten dessuilla ja tekeillä liikenteessä. Nyt on kassa vedetty sileeksi. Onko meillä joku täällä puhekanavalla? Joo, mä meinasin justiin sanoa, että nyt jostain tulee läpi jotain. Joo, jos poistuisi vaikka nyt. Meillä on täällä selostus live-tilanteen menossa. Kiitos. 5-5. Siellä on hetkonen. Mikäs tää osto ollaan on? Tällä hetkellä. Tää on joku erikoinen osto nyt. Se äskeisessä kierroksessa niin meni jotenkin sekaisin toi osto, nimittäin tähän on sitten vedetty pankki sileeksi, eli ne pelaat, joilla äskeisen
kierrokseen lähdettäessä oli se 4 000, on ostanut nyt tähän sitten ja muutkin on vetänyt pankin sileeksi. Joo. Aalto no, saadaan yksi ja siellä on nyt Lebaster sitten saa pormestari, mutta Famasia joutuu lataamaan niin kauan, mutta ehtii silti lataamaan, ottaa 2, ottaa 3. Pullo sitten lopulta saa, mutta jää yksin enää avikkansa kanssa. Nyt oli Lebasterilta huikea puolustaminen ja pommi on tuolla A-saitilla. Ei ole kiinni, saa purkkapenana ja mikä valo sieltä tulee. Ja siihen ratkee toi kierros. Hyvä flasu. Pullo ei näe mitään. Aivan mieletön suoritus Lebasterilta sitten rampilta. Kyllä, siinä ei pystynyt Neva hakemaan tarpeeksi aggressiivisesti. Toi Famasin lataaminen kestää ikuisuuden, mutta niin vaan kerkee lataamaan ja ottaa 2 fragia vielä sen jälkeen. Kyllä Tuina, me nähdään jotain tosi omituisia ostoja tällä hetkellä, kun äskeisellä kerroksella oli yksi AK ja sitten toi avikka Nevalla. Ja muuten softis jää ainoastaan 11 HP:llä, kun tullaan 3 pelaajalla nopeasti tuonne mutkaan, mutta ei lähdetä etenemään kuitenkaan sen enempää. Hyvä idea. Joo, nyt sinne laitetaan jarruja aika paljonkin ja iso David on tulossa täältä ja hakee nyt hankalan kulman. Osataanko tää katto? Ei osata. Ei. Vaan siitä taas. Hommi. Vähän yllättävämmästä kulmasta, mutta kyllä toi on semmonen, joka pitäisi pystyä katsomaan. Ja puhdas kierros avaa vessalta. Hyvä puolustamista. Järkevästi otti, oliko se soft ice, joka meni pehmeäksi siinä shortissa alussa. Ottaa joo, kuitenkin kyllä irti ja säilyttää henkensä. Joo, tekee hyvää pankille. Jep. Siellä on nyt täys ostojen nakalouksella muuten avikka, jota me vähän uumoiltiin tuossa pelin alussa, että tullaanko näkemään avikka. Ja kova vauhtia tuonne pongille siinä kuten granaatista. Mutta nyt, nyt Atlas tekee Atlas tupla hyvää työtä, mutta ei purkkapena, saada treidattua. Purkkapena saman tien ja purkkapena mitä ottaa 3. Ja näin se Nevan hyvältä näyttänyt hyökkäys sulaa pongi sitten tuohon tilanteeseen aivan täysin. Eikä. Sinne. Siitä ei saanut treidattua. Pullo on päässyt hiippailemaan ja siinä on osivan sen verran valoissa, että pullo säilyy hengissä. Toi frägääminen kestää kuitenkin aika kauan. Ja toi poltto on hyvä. Toi poltto estää nyt nakalouksen mutkas tulee. Ja siellä on Gandalfissa on pullon pohja. Ja ei ole enää. Nakalous jää viimeiseksi. Minuutti on vielä aikaa. Pommi on tuolla longissa. Onko tästä hyvänäköinen valo? Ja tietoa toisesta pelaajasta ei ihan varmaksi ole. Tätä tavaraa purkkapenällä, että pystyy laittamaan kohta smokeen, ja jos nakalous lähtee nyt tulee tuolta longin, voi voi. Joo, kyllä se vaan nyt sitten, vaikka 30 sekkaa on, ja nyt päättää mennä mutkaan takaisin, kuulee tuo smoke. Ja ihan varmasti purkkapoina kuulee tuon scope-äänen ja siellä nyt tiedetään. Lebasterille ei ole mitään tarvetta piikkaa tätä avikkaa. Lopulta Naga suostuu lähtemään säästämään. Joo. Siellä Teamspeakissa huudetaan sen verran kovaa, että älä nyt mene sinne. Avikka säästöön. Voin kuvitella. 8-4 menee avaa vessa. Oi, sinne päästään. Atlas otti nopeasti sieltä 2 tappoa, mutta niin vaan sitten siitä saadaan, hetkonen, sieltä saadaan nopeasti. Ei saada sitten treidiä aikaiseksi. Lebasteri tekee hyvää työstöä ja niin se vaan longi sitten pysyy lukossa. Ei kun, oliko se purkkapena? Se taisi olla purkkapena, joka purkkapena otti siinä. Joo, joo ja purkkapena. Taas ollaan vähän sekalaisella ostolla liikenteessä. Avikka sinne on saatu, mutta pari mäkkiä ja Galilia. Joo, 2 mäkkiä. Katsotaan Nagalouksella jälleen tää avikka. Mutta ei saa siitä shottia, toi poltto estää sen verran näkyvyyttä. Softice ottaa sieltä entryn. Eskomiko tippuu tuonne midin bokseille. Ja aggressiivisesti mennään midi ovista jälleen läpi. Ja näkeekö tosta savun yli? Ei taida nähdä. Ja 3 pelaajaa B:lle. Atlas pääsee ei, nyt kaksi, yksi enää. Ampumaan selkään. Ja saitilla on vielä iso David ja sieltä Nagalous avikalla.
Nyt se aukeaa hyvin tuo, ja jälleen se B-splitti toimii. Hienosti joo, hienosti toimii toi B-splitti, vaikka siellä oli kaksi pelaajaa. Ja nyt sit lähtee reteikki, mut siinä on... Mitä? Mitä pullonpohja tekee? Pullonpohjan... Nyt kyllä, oliko joku hiiressä joku häikkä vai miten kääntyy? Ei, kurkkapena hyppäsi tuolta sortista alamidi. Sen takia. Osi ja enää kaksi puolustaja hengissä. Naga hakee aggressiivisesti, mutta ei osu. Pormestari sen sijaan osui. Nyt siellä on 1v1. Nagaluksella 1 HP. Softais tulee avikkansa kanssa. Mitä tässä tapahtuu? Nagalus kiertää kuitenkin boksiin loistavasti. Molemmat viffaa. Ja nyt molemmat kuolee tähän lopulta. Pääseekö Softais edes pakoon? Ei pääse. Huhhuh, mikä avikkojen taistelu tässä lopussa. Aivan mieletön. Ja niin vaan Neva pusertaa siitä viidenneen erään. Ja nyt Neva on saanut pelinsä kyllä kulkemaan paremmin kuin Miragessa. Joo, ehdottomasti. Ja yhteispeli ja splitti P on nyt se sana. Mutta se mitä, se sana. Mitä nämä ostot on koko ajan? Aina koko ajan ihmeellisiä aseita. Polttomerestä ja mitä tää on? Tuolta longilta ei vaan kyllä nyt päästä sitten mitenkään järkevästi. Avaa vessa, lyö lukkoon ton. Ja Neva pysähtyy siihen aina. Siellä on niin vastaan hyvä pito tuossa longilla, ja Eskomiko on sitten taas vaikeassa tilanteessa. Puhtaasti ottaa softaisin siitä, mutta tippuu 16 HP:hen itse. Alapimessä ollaan, ja nyt tulee lyijymyrkytys ihan seuraavaksi. Kyllä. Ja 95. Aikaa olisi ollut katsoa kulmia, mutta päättää juossa vaan sieltä alatunnelista, ja näin sitten. Mutta ei, Nevalla ei toimi toi longi. Avavessalla ihan on mielettömät poltot, tupla poltto siihen, ja vaikka olisi yksi smoke siihen ensimmäiseen polttoon, mutta sitten jos ei ole sitä toista sammutussmokea, niin voi. Siinä on kaverit on valmiina ampumaan, ja siihen nyt viedään pommi ainakin B:n suuntaan, ja taitaa servu lagailla jälleen jonkin verran. Viimeinen kierros. Olisiko se B-splitti vielä, mitä tässä Neva lähtee kokeilemaan, koska se on pari, jotta se toiminut aika nätisti. Siellä on 2 B:llä, 2 A:lla ja 1 midissä Osivan holdaa. Tässä midi ovilla ei nyt näkee muuten siinä pelaajia, niin jätäkää pikkasen pormestaria. Siinä lähtee muuten crossi CT-smoke, mutta katsotaan, onko tämä nyt sitten splitti. B-pommi on kuitenkin ylätunnelissa. Joo, kyllä tää kovasti siltä haiskahtaa. Rinteessä on nyt 2 CT-pelaajaa puolustamassa. Joo. Aivan valoihin menee Osivan. Softais haetaan siitä ja sitten ollaan semmosessa jonossa. Atlas ampuu pullonpohjankin siinä samassa rytäkässä. Siellä on yksi vielä B:llä. Mut Atlas tulee ja levittää ja ottaa sit lepastari. Mut mitä? Mutta iso David ottaa tuolta CT:stä, löytää Atlaksen. Ja pommi tippuu sinne ja nyt jää kyllä pormestari sitten yksin Mäkin kanssa. Hyvä liikettä kuitenkin pormestarilta, mutta sitten on Glocki. Mäkki menee tyhjäksi ja joutuu vaihtamaan Glockiin. Siinä ei ole mahdollisuuksia. Hyvin siinä pormestari yrittää hakea. Ei kuitenkaan auta. 10-5. Ihan hyvä CT-puoli avaa vessalta. Neva kuitenkin sai vähän veljensä toimimaan tässä paremmin. 5 kierrosta T-puolella voi riittää, mutta aika vaikeaksi menee. Joo, kyllä se vaan vaikeeta tulee olemaan. Eli kyllä tässä klassinen pakko voittaa pistooli. Ja sieltä lähtee nyt sitten monella smokella. Hetkonen, tässä voi olla jopa feikki longi homma vaan. Ja lähdetään puskemaan tuonne longille ja saadaan kyllä tapettu. Pullopohja ja Nagalossa tapettuun softiseen Osivani, niin lähdetäänkö sieltä nyt etenemään tuonne B:lle? Ei vai... En tiedä, spottaisiko Atlas tulee siellä, että B:lle on tulossa ottaa lepasteri. Big David on päässyt siihen lähelle, hakee Atlaksen sieltä saitilta. Eskomiko lopulta löytää purkkapenan pään ja Big David, mitä tapahtuu? Jää yksin tässä nyt 4 vastaan. Nyt täytyy tehdä kyllä sitten aikamoisia taikatemppuja. Lähtee valo, ottaa ensimmäisen, mutta Nagalos hakee sitten puukon ja vähän nostattaa sitä Neva-henkeä. Me nähtiin tuolla Miragessa ensimmäinen puukko avaa vessalta jungle ja ikkunan välikössä, kun Atlas tapettiin siellä. Nyt sitten Neva Tryhards ottaa oman puukon puolesta. Kyllä, se saatiin kuitattua tuossa.
Kyllä. Ja edelleen siellä valitellaan tuota lagia pikkasen. Hyvä näköinen naatti, mutta ei tee paljon damakea, vaikka siellä oli tulossa avaavessa pelaaja kovaa vauhtia. Mutta siitä tulee Esko, mikä on crossfire ja haastaa lisää. Softista tosi pehmeänä. Siellä ollaan pelkillä klokeilla nyt liikenteessä ja tässä Eskomiko pystyy nyt farmaamaan. Kyllä. Joo, farmata. Kassa kilahtaa aina, kun saa yhden tiputettua. Kyllä. Ja nyt miten käy Nagalokselle, kun menee tästä ovesta ulos? Lepaster! Ai, Lepaster ottaa sitten puukkotapot takaisin sinne 2-1. Avaavessa johtaa jälleen puukoissa. Aika nopeasti tulee paikka kuitata se Nagalokselle. Sepä se. Osivan kääntyy pois just kun Atlaksen pää on tulossa tohon. Ja pullo putsaa sieltä. Vähän epäilee, että Nevakin pelaajat, niin ei välttämättä harmita edes toi puukko. Että. Tää oli täys ekokierros ja siinä nähtiin nyt sitten toinen puukko, kolmas puukko itse asiassa tähän, näihin 2 matsiin. Mutta en usko, joo, että vaikuttaa Nevaa. Joo, eiköhän se pistänyt enemmänkin naurattamaan siellä. kyllä. Ja nyt olen mennään Longilta sitten ulos, ja kyllä tässä spektatessakin näkyy tuota lagaamista valitettavasti aika ajoin. Pittiin päästään menemään. Jossa vuista löytyy pormestari. Röyhkeä spray siitä, ja nyt Nagalus koittaa maksaa potut pottuina saman tien, mutta ei onnistu. Ei. Ja nyt sieltä on kaikki pelaajat jo käännetty tänne A-suuntaan. Infot on saatu, että B-tunneleissa ei ainakaan ole terroristipelaajia. Tässä on kovat halut mennä tuonne A:lle. Nyt lähtee muuten molemmat crossismoket ja noin on hienosti opeteltu. Se peittää hyvin ton näkyvyyden. Ja siellä on muuten tulossa selkää pikkuhiljaa Atlasse, mutta kestää liian kauan. Atlaksella kestää nyt jonkin verran liikaa ja siellä on rinteessä jo 4 terroristia. Eskomiko ja Nagalous lanataan siitä saman tien. Ja softais ottaa vielä Atlaksen klokilla ja nyt on kliini kierros avavessalta. Loistava kierros. Kaikki pysyy hengissä. Avaavessan pelaajat vaan suorittaa yksilönä kovaa. Neva ottaa timeoutin tähän kohtaan. Tuossa nähtiin, kun iso David ottaa avaustapon. Ja tässä pelissä on ottanut 20 tappoa. Otti tuohon edelliseen matsiin Mirakessa 32 tappoa. Ja on muuten molemmissa puoliskoilla. Voitti tuossa Mirakessa ensimmäisen puoliskon, tai avaustappoissa otti 22, ja tässä Dust 2:ssa iso David otti 17. Kaveri on liekeissä. Joo, siellä Nevan puolella Nagalous on saanut kanssa 17 fragia pullolla 14. Ja siellä varmaan alkaa itseluottamus olla taas vähän paremmin kohdillaan kuin tuossa Miragessa. Nyt homma onnistuu kuitenkin paremmin. Pormestari ei ole kuitenkaan herännyt tähän Dustiin. 5 tappoa ainoastaan. Kuitenkin ei ole oikein lähtenyt vielä. Ottanut noihin aikaisempiin karttoihin aika paljon, niin vois vähän herätellä pormestaria. Pormestari lähtee nyt jälleen tuolla Mägillä. Joka on erikoisuus ja pullo ottaa sieltä nätin headshotin softaisista. Softais otti pari vastaavaa tuossa itsekin ja nyt pormestari tekee sitten hyvää työtä tuolla Mägillä, joutuu perääntymään. Ampuu kuitenkin nyt ohi ja Osivan saa siitä fragin. Pehmeitä on. Kaikki pelaajat on taas vähän pehmeinä, etenkin avaavessa pelaajat. 10 HP:tä purkkapenalla, 40 Osivanilla. Plantti saadaan kuitenkin, laitetaan longi plantti, mutta pääseekö sinne longiin puolustamaan? Kyllä sinne nyt päästään. Vähän kestää liikaa. Nevalta. Purkkapena on tuolla auton takana kyykyssä. Kuolee kyllä ihan saman tien, jos sinne päin ammutaan ollenkaan. Savu lähdetään ilmeisesti purkamaan. Purkkapena ottaa pullon siitä. Ja nyt jos Atlas täppää, niin sieltä ammutaan. Ja ilman kittejä lähtee hakemaan defua. 3 sekuntia aika, mitä ihmettä Atlas, onnistuuko Atlas tekemään tämän? Onnistuu!
Atlas voitti sen! Atlas voittaa tuon 10 sekunnin purulla savussa. Nyt on kyllä huonosti sitten avaavessalta pelattu. Aika kylmä, kylmähermonen ratkaisu. Oi. En olisi voinut kuvitella. En olisi voinut kuvitella, että Atlas voittaa vielä ton kierroksen, kun pullopohja vetää siinä leveäksi ja antaa avaavessalle 2-1, mutta kylmä viileesti pitää vaan pommissa kiinni ja kaventaa 8-11. Ihmeellistä. Siellä on tupla avikka. Softisella ja iso Davidilla on avikat ja sieltä muuten tulee leveäksi pullopohja ja siitä osin vaan saa otettu ja nopeasti siitä nyt saadaan sitten pelaajia kumoon ja se on nyt avaavessalle 4-3. Naga saa siitä kuitenkin yhden otettua takaisin päin, mutta hyvin avaavessa kyllä nyt avaa ton midin. Tää on yllättävä. Tää voi yllättää. Atlas kuitenkin puskenut ja saa siitä yllätettyä Osivanin. Lähtekö hakemaan parempaa asetta? Ei lähde. Malttaa mennä takas tonne B-saitille. Taas meillä servu vähän lagaa. Kuitenkin peli jatkuu 3-3. Tuo oli tosi tärkeä tappu Atlaksilta. Meille päin ollaan hiippailemassa. Kyllä, ja siellä on tulossa nyt kaikki pelaajat tuonne ylätunneliin. Oi, ja mikä valo. Nyt mokataan yksi palo. Ja sieltä lähtee rotaatio. Atlaksella on kovat paikat autolla. Atlas ottaa yhden ja nyt kyllä lagaa sitten. Toivottavasti pelaajille tämä tilanne ei ole näin paha. Nyt näyttää nimittäin aika hirveältä. Joo, on kyllä kauheet. Atlas puolustaa hyvin, mutta siinä kyllä oli nyt osuutensa tuolla servun nykimisellä. Mahtako olla nyt kuinka paljon osuutta asiaa. Mutta joka tapauksessa Neva kaventaa 9-11 ja on pääsemässä kovaa vauhtia tasoihin. Parempaa kuin tuolla Mirakessa. Kyllä, vasta yksi kierros terroristeina avaan vessalle mennyt. Siitä shortista lähdetään nyt useammalla pelaajalla tulemaan longilla ainoastaan yksi pelaaja tuolla longin kopissa. Ja aika lähelle sinne ollaan päästy jo hiipimään. Oi. Savu meni vähän liian syvälle, että päästään tuohon aivan lähettyville kurkkailemaan noita default-kulmia. Eikä. Lebaster hakee Nagalouksen, mutta vähän näyttää, että lähdetään jo pois. Nyt lähdetään sitten sinne A-saitille. Pormestari on siinä rinteessä. Spotataan, ottaa kuitenkin iso Davidi sieltä Osivan treidaa. Purkkapehna tiputtaa pullopohjaan. Nyt siellä on Atlas ja Esko Mikko kahdestaan. Esko Mikko otetaan sieltä. Sorttiin on kiertämässä ja Atlas saadaan tiputettua tuohon hissille. Jälleen siellä 4 avaavessa pelaajaa pysyy hengissä. Siinä tarjottiin avaavessalle ilmassa tappoa, kun Nakalous lähtee hyppämään siihen Gandalfin laatikoiden päälle. Ja ei vaan kun kaveri on ilmassa ja kolme avaavessan pelaajaa mutkassa katselemassa sitä, niin kyllä sieltä yksi kaveri laittaa sitten päähän. Ja niin vaan, siitä lähdettiin sitten vyörymään. Ja avaavessa aloittaa kuitenkin tämän erään tosi nopeasti 2 tapolla. Tämä on kuitenkin säästökierros. Joo, siellä ei ole suojia ollenkaan. Parempaa pistoolia vähän otettu, mutta tänne avaavessa kyllä vie ja 13-9 on peli tämän jälkeen. Kyllä. Nyt kun mennään sitten katsoa seuraavaa erää, niin tässä olisi nyt toiveena, että Neva jaksaisi pitää ne default-paikat ja odottaa ja pelaa vähän kurinalaisempaa CS. Joo, seuraava kierros tulee kertomaan tosi paljon. Siellä on pormissarilla ainoastaan 3600. Jonkin aikaa itse asiassa Neva miettii tässä, että lähdetäänkö tähän ostamaan kunnolla, mutta kyllä siellä nyt vedetään pankki sileeksi. Joo, lukemat on sen verran kova. Huonot kamat saadaan ja nyt on kyllä pullopohja, mutta Nagalous tulee hyvin treidaamaan. Tosi hyvin pelattu nyt Nagaloukselta, lähtee perääntymään saman tien, ei jää sinne liikaa sitten haastamaan. Sieltä tullaan, kaikki avaavessan pelaajat tulee ulos tuolta longista.
sieltä lähtee CT-savua, avaa vessalta ja katsotaan, onko tää ihan vaan myyntiä vai... Nakalos ottaa sieltä pitistä, saadaan kuitenkin treidattua softisen toimesta ja peli jatkuu 3-3. Jälleen on crossisavut heitetty ja sitten lähtee polttoa tonne saitin päälle siellä. Esko Miko. Pormestari on, mutta toi Famasin lataaminen jälleen kestää niin älyttömän kauan. Neva kuitenkin hoitelee tän, kun Esko Miko ja Atlas tulee hätiin. Kyllä Esko Miko pääsi puskemaan tuolta longikopista ja ottaa sieltä kaksi pelaajaa. Ja sitten kun sieltä oli Nevan muut pelaajat roteita tullut tuonne A-saitelle auttamaan, niin siitä Neva pystyy puolustamaan. Ja hienosti. Nyt toimii toi Nevan puolustus alla ja uskalletaan sitten mennä itse asiassa tuonne selkääkin vähän nopeammin. Että fiksuu pelaamista. Longikopille mennään nopeasti, mutta sieltä ei tulla heti läpi ja Nakalois pysyy hengissä vielä. Nyt puolustus ei ole tuolla pitkällä ja hetken aikaa avaavessa siellä odottelee jonkinlaisessa boostissa, että tullaanko siihen nurkalle. Lähdetään kuitenkin siellä loikkivaan Agalosta. Iso David ottaa siitä nyt vähän ilmaisen kuitenkin sitten lopulta. Nakalouksella nyt toinen ilmainen tappoanto periaatteessa avaavessa. Jälleen crossisavut, mutta nyt heitetään kaksi samaa savua siihen. Eli tossa on pieni käppi. Pullo ottaa hyvän fragin siitä purkkapenasta. Ja Esko Mikolla on paikka kurkkia tosta savun kulmasta. Nyt savutkin hälvenee. Mutka. Pormestari Osivan kuitenkin kuolee siihen Osivanille. Ja nyt sinne päästään kahdesta suunnasta tulemaan tonne A-saitille. Ja nyt on kyllä vaikea puolustus. Esko Miko savuissa. Lebaster hoitaa. 4-2. Pullo on hyvässä paikassa. Saa yhden, mutta siellä ollaan auto päälle hypitty ja saadaan treidattua saman tien. Atlas jää yksin. Lähtee 3-3. Joutuu perääntymään. Siinä toi poltto vielä tikkaa kerran, niin nyt taidetaan kuulla, että sieltä ollaan tulossa. Tää on vaikea. Ja vähintäänkin nyt tiedetään. Atlas hakee siitä ton AK:n talteen ja koittaa säästää sen. Siellä on kuitenkin iso David lähtenyt hunttaamaan tuota longin kopista ja tulee kohta tuohon midiin, jossa ei Atlas lähde liikkeelle. Ja päättää jäädä muuten siihen Xboxille. Itse asiassa on täällä toisella puolella, ottaa siitä softisen. Ihan ovellaan paikkaan menee Atlas, ei lähde tuonne alapimeeseen, mikä oli ehkä se oletettu paikka. Onnistuu säästää tuon AK:n. Mutta nyt on sitten päätettävä, että lähdetäänkö tavoittelemaan jatkoaikaa vai ostetaanko tähän Sileeksi pankki. Kyllä se tähän lähdetään ostamaan. Voitosta pelataan suoraan. Atlaksella on toi sväkki tällä kertaa pormestarilla. Ja hyvä poltto sinne, koska sieltä ollaan tulossa, mutta se sammutetaan ja siitä tullaan läpi. Ja nyt toi naatti on hyvä. Pullottaa siitä kaksi tärkeetä. Ottaako kolmannenkin? Ei ota, kun sieltä softais tippuu just alas boksilta. Nyt joutuu Esko Miko tulemaan läpi tosta poltosta. 3-3. Pormestari on tulossa selkää ja tätä ei odoteta. Pormestari 5-7 saa yhden. Pääsee sitten turvaan ja nyt se on 3-2. Avaa vessa, saa plänti kiinni. Purkkapäinä ja soft ice siellä vielä hengissä. Ja tunnelista on kaksi pelaajaa tulossa pullo. Ja pormestari treenaa hyvin, mutta tää viimeinen. Miten käy tässä 1v1, purkkapena siellä puolustaa pommia. Pormestari on aivan pehmeänä, 20 HP:tä, mutta AK-kourassa ei onnistu, ei osu päähän, mutta lopulta 5-7 osuu. Ja kerkee purkamaan, ei ole kittejä, mutta ehtii silti. Kyllä, hyvä riiteikki siinä, vähän huonoilla aseilla, huonoilla kamoilla. Ja Neva taistelee. Oikea päätös oli lähteä ostamaan tähän kierrokseen 14-11. Se oli pahan hienoa scouttipelaamista sieltä ovilta ja saatiin pidettyä hetken aikaa sitä B:tä, että saatiin sitten loputkin Neva-pelaajat roteemaan. Ja sieltä yllättäen sitten se retake onnistui, saadaan käännettyä se 3-2. Siellä oli pehmeänä, softissa oli pehmeänä saitilla, kun lähti pommia plänttäämään ja hienosti retakeattu. Nyt siihen midi-painotteisesti lähtee terroristit etenemään ja oville ollaan jo tultu. Pommi käännetään nyt sitten tonne B:n suuntaan. Ensin näytti vähän, että A:lle päin oltais viemässä. Iso Davidilla on avikka ja se on kyllä, se on pelottava.
Se on pelottava. Siinä iso David hyppikin menemään Avikan kanssa. Se on toiminut erittäin hyvin. Kyllä. Ja Atlas pelaa tuossa boksin päällä. B:ltä ei Avikalla entryä saa kauhean helposti ainakaan tästä tunnelista. Se ei tule onnistumaan. Ja Atlas kuulee ton skopen. Tiputtaa siihen savun, mutta jääkö vielä samaan paikkaan sitten seisomaan? Kyllä jää. Nyt ollaan vähän jumissa tuolla. Nagalos onnistuttaa kuitenkin fräkäämään siitä shortista. Professori saa kuitenkin tässä kavennettu 4-4. Nyt tullaan siihen suoraan, Avika, mutta miten ihmeessä Eskomiko voittaa Famasilla ton taistelun? Softice hakee sitten pormestari, mutta nyt alkaa tapahtua. Eskomiko on aivan pehmeänä, taitaa ottaa jalkaan ja siinä. Mennään kovaa mutkasta. Ja siellä ei ole yksikään puolustaja. Itse asiassa on Lebasteri. Lebaster ottaa pullopohjan. Voi. Atlas ja Eskomiko jää kahdestaan. Shortista ja CT:stä ollaan tulossa, mutta nyt on kyllä aika vaikea riiteikki. Jos se äskenen oli vaikea, niin on kyllä tääkin. Atlas heittää polton sinne saitille ja sieltä saadaan purkkapenaa ahdistettua myös tonne rampille. Softice kuitenkin ottaa Atlaksen ja Eskomiko on aivan pehmeänä. Tää on helppo homma. 15-11. Se vähän vaikutti sellaiselta sekoilulta, mitä nähtiin Nevalta tuolla Mirakessa. Avaavessa ei oikein osannut päättää, että mennäänkö midiovista, mennäänkö ylätunnelista, kun Neva laittoi sen verran. Siellä oli polttoa ja smokea. No, smoke vaikutti tosi paljon tuohon Avalta pelaamiseen. Ja Neva sai treidattu nopeasti pelaajia, vaikka sen oli tosi sekavaa tuntusta, mutta niin vaan sitten Avaavessa pääsee asaitelle ja ottaa sen kierroksen sitten. Lebaster hakee entry sieltä Eskomikosta ja kova haetaan nyt toi shortista, siitä saadaan myös pormestari tiputettua ja nyt on kyllä Nagalous Dessussa kanssa ottaa yhden! Hienosti. Hieno One Deek löytyy sieltä ja sieltä lähdetään vähän perääntymään. Atlas tulee tosi kovaa selkää ja tää ehkä jopa kuullaan. David hakee kyllä todella hyvin noita päitä. Kierros. Naga uudestaan Dessulla. Pullo Famasilla! Ja pullo uudestaan! Ja Softice jää viimeiseksi ja 4 HP:tä ja pullo putsaa sitten tuolla Famasilla 3 viimeistä pelaajaa tuosta. Nagalos ottaa 2 One Deekiä. Aika komea puolustus sitten, vaikka ei se helppo ollut. Ei ollut, ja iso David laittaa sieltä Atlaksen vielä Xboxin päältä. Se oli muuten äkäinen pää, mutta Neva vielä pysyy tässä pelissä mukana, kun on 3 pakkovoittokierrosta vielä tuloillaan. Ja katsotaan, pystyykö Neva puolustamaan ja viemään tämän pelin jatkoajalla. Mielettömän tiukkoja kierroksia on ollut. On, siis on kiinnostaisi tietää, että kuinka moni kierros on päättynyt silleen, että on jäänyt yksi pelaaja henkiin. Atlas ottaa umpilla Lebasterin. Eskomiko sitten Famasilla purkkapenan. Eskomiko on herännyt tähän tässä peliin. Toki Avavessa on nyt säästöllä, että siellä on Dessua, mutta ei ole suojia edes. Ne vaan pitäisi tää kyllä onnistua hoitamaan. Shortista lähdetään nyt sitten vyöryttämään tonne A:n suuntaan. Osivan ottaa Nagalouksen. Pullo kuitenkin tiputtaa sitten. Ja nyt jälleen lagaa aika pahasti. Toki se on nyt sama molemmille joukkueille sitten, että turha ehkä siihen liikaa mennä. 4000 pankki Avaavessalla. Tuleeko sieltä? Tulee AK-osto. AK-osto. Avikkaa ei tietenkään saada. Avaavessalla on vielä 2 erään mahdollisuus voittaa ja viedä tää kartta voittoon. Ja nyt lähdetään longilta läpi. Sieltä tullaan ovista kovaa. Neva perääntyy saman tien. En tiedä, kerättiinkö siinä edes kuulemaan, että sieltä ollaan tulossa. Joo, päätettiin vaan tulla takaisin ja tulla tuohon hissille ja buussataan sieltä saitille pormestari. Ja iso David on laittanut tästä paikasta savuista aikaisemminkin. Ja kyllä, jälleen tuolla pitissä ja hakee sieltä hyvin kyllä. Osivan ottaa savuista, mutta miten ihmeessä Atlas saa tuplat siinä? Ota tuplat, Helios, joo. Helios. Joo, siinä oltiin jonossa ja näin vaan. Näin se on. 4-3.
hetkessä. Siinä en kyllä kerennyt edes tajumaan, että siinä on kaksi pelaajaa näkyvissä. En nähnyt itsekään, että missä ihmeessä toinen oli, mutta olivat hienosti jonossa. Siellä on muuten kolme pelaajaa avainvessalta nyt tullut kävelemässä tuolta longilta. Oi voi, siinä on savussa nyt kaikki. Naka ottaa yhden ja pehmittää jo siinä iso Davidin ja lopulta purkkapenakin. Saadaan siitä tiputettua 15-14. Oi, tiukaksi menee ja avainvessa joutuu heikolle ostolle. Siellä jo noin 2,5 tonnia rahaa. Nyt vähän alkaa niinku hiljenee toi avainvessankin eteneminen. Vaikka siellä yritettiin tulla longikopissa kovaa vauhti. Oi, kun Atlas menettää heti sitten. Mitä? Ja pullopuoho ottaa myös oven läpi. Kyllä, eikä osu tuohon. Roundi alkoi. Siellä on Scouttia, siellä on SMGtä ja yksi Desert Eagle. Tärkeätä pehmitystä tekee nyt ja sitten iso David tulee, mutta ei saa nyt pullopohjaa siitä tiputettua, vaikka pullo ampuu ohi. On siinä aika valoissa ja nyt kaikki paitsi yksi terroristipelaaja tuossa ihan midi-ovilla. Ja siitä aiotaan nyt räjähtää ilmeisesti sitten aavikkapelaajan silmille. Pormestari tulee siihen avuksi toiselle puolelle. Pullo saa siitä yhden. Ei saa toista, näyttää siltä, että osuu, mutta ei osu. 3-3, siellä on vielä Atlas vastassa täällä saitilla. Alkaa poraamaan kuitenkin liian aikasi tohon ovelle. Hieman liian aikasi paljastaa paikkansa. 1 HP. Esko Mikolo 1 HP. Nagalous on 29. Esko tippuu. Ja Nagalous nyt joutuu klutsaamaan 3 vastaan. Siellä on muun muassa iso Davidin avikka. Tulee yhden. Mutta miten Naga pystyy tästä? Joutuu paljastamaan nyt missä on. Ei saa fragia. Ja niin vaan. Avainvessa vie tämän 16-14. Kierros, joka piti olla kyllä selkeämmin menossa Nevan suuntaan, mutta avainvessa hyvin pelattu. Ei voi muuta kyllä sanoa. Oli hyvää pelaamista avainvessalta. Neva meinas tulla takaisin tässä toisessa kartassa, Dust 2, joka oli avainvessan valinta. Oli paljon tiukempi kuin toi Mirage, jossa nähtiin aivan selkeästi avainvessan tuo tiimipelaaminen ja yksilösuoritus nähtiin tuolla Mirakessa. Iso David otti Mirakeen 32 tappoa ja tähän toiseen karttaan iso David otti 28 tappoa. Nagalous kyllä esitti Dessulla ja muillakin aseilla tässä ja otti itse 27 tappoa, mutta olisi voinut muutkin pelaajat herätä ehkä vähän enemmän vielä tuohon viimeiseen karttaan. Kyllä. Hypätään tuonne haastattelukanavalle vielä, jos saadaan sinne vähän pelaajia jutulle. Yes. Meillä täällä ainakin Nevan tryhardseista Esko Miko. Terve, olet suorassa lähetyksessä. Kiitos, kiitos. Äidille terkkuja. Saadaankohan ne toisesta joukkueesta jo vielä käymään? No aloitetaan Esko Miko sinun kanssa. Tosi tiukkaa peliä, etenkin tämä Dusti oli ihan huikeeta. Tässä tuli niinku todella hiki selostaessa, mutta lopulta se vaan kääntyi tuollaisella kierroksella, mikä piti olla teidän, mutta niin vaan vietiin ja ette päässyt jatkoajalle. Joo, ei. Tiukka oli tuo Dusti. Me tuossa puhuttiinkin jätkien kanssa, että kun ei oikein siinä mirressä ne defaultit terona purru, niin tässä oli niin kuin etke meidän puolella, kun ei ole mitään defaultteja, niin niitä ei voi antisträttää. Oltiin ainakin 3 semmoista 3D-shakki-askelta edellä. Joo, siinä Mirakessa teille ei oikein lähtenyt missään vaiheessa aalle, ei oikein tuntunut, että pääsee, siihen tuli hyvät poltot ja jos siitä meni läpi, niin huonosti kävi, ja jos ei mennyt, niin sitten ei ollutkaan enää kamoja. Joo, pelattiin vähän liian niin kuin helposti luettavaa siinä teron puolella. Olisi pitänyt ruveta rähiseen vaan aikaisemmin jotain Total Madness and Mayhemia, että se meidät luettiin siinä terona tosi hyvin. Joo, toi tosi tyypillistä, kun Mirage on kuitenkin todella pelattu kartta, ja monet joukkueet on sitä pelannut tosi paljon, niin sitten noiden takujen antisträttäminenkin tulee huomattavasti selkeämmin. Miten sä Esko Mikko pääset nyt servulle itse
kun Napuliksi oli tuuraamassa tuossa edellisessä matsissa Neva Tryhards vastaan Neva OG:ta. Miltä maistui CS noin omalla niin kuin sillä? Miltä maistui? No kiva oli pelata. Servut nyki tänään, tai varsinkin toi Dusti-servut tosi pahasti. Samaa servuhan se oli molemmille, mutta pitäisi laittaa tuonne Challenger Modern Aspan tytöille viestiä, että ei ole hyvä nyt tämä tämmöinen. Mutta sinänsä oli kiva pelata ja tiimi toimi ja saatiin palautetta ja tämä rallia oli kaiken kaikkiaan. Joo, se meni tuossa Dustissa kyllä aika kurjaksi toi servu, mutta se näkyi kyllä striimikin ja vielä tosi ikävissä paikoissa muutaman kerran, mutta samahan se on tosiaan molemmille, että kyllä. Ei siitä eikä enempää. Niin, ei ole sellainen olo, että olisi jotenkin niinku huono servuun ratkennut Dusti, että Mirressä varsinkin oli avaavessa selkeästi parempi joukkue tänään, ja Dusti jäi tosi pienestä kiinni, ja sama servu molemmille. Kerro vielä tuosta teidän Dustissa, niin siellä oli pari kertaa, tuli vähän oudot ostot. Oli silleen, että kahdella pelaajalla oli jäänyt enemmän pankkiin, mutta sitten muut ostikin enemmän ja niille jäi sitä rahaa hirveästi. Ja sitten taas seuraava kierroksen ostettiin kaikille pankki tyhjäksi. Siellä oli avikkaa ja AK ja muilla olikin pistoolia. Mitä siinä oikein tapahtui? Mä en halua lähteä meidän taktiikoita täysin avaamaan tässä. Sitten siellä oli 10 sekunnin Ninja onnistui tuossa. Atlas onnistui semmoisessa. Se kyllä vähän nostatti fiilistä. Joo, se oli kyllä kovea. Oli hyvä. Huutoa oli meidänkin voisessa, kun se onnistui. Mä itse olin mä luulin, että se savu hälvenee ennen kuin se kerkee saada sen purettua. Mutta se just riitti. Se oli nätti purku. Täällä on kans purkka Pena. Morjesta ja hyvää iltaa. Ilta. Mitäs niin, mitkä oli teidän fiilikset tässä 10 sekunnin purussa? No mä olisin itse osallisena, niin en mä tiedä. Se kaverilla oli joku käärmelantio siellä, ettei se löytynyt vaan sieltä sauvasta. Ei mitään, kyllä se vähän hiljaiseksi veti hetkeksi, mutta ei se. Siinä kerättiin sitten kamppeet uuteen rundiin. No niin, aivan. Teillä oli iso David muuten laittoi aika paljon ja ei ollut pelaamassa tuossa ensimmäisessä runkosarjaottelussa, että tuli nyt tähän peliin. Se oli ekas poissa. Ja se on äkäinen kaveri. Yky lähtee. On selvästi kova kaveri. Ja olikohan käynyt jopa DM:llä vai syönyt jotain kovempaa puuroa kuin minä tänä aamuna? Sitä en kyllä tiedä. Sitä täytyy jossain Davidiltä kysyä itseltä, mutta se on hyvä pelaa. No. Ei sitten pääse mihinkään. On kyllä. Mites Mirakessa otitte yhden puukkotapoin ja Nakalous onnistui sen kuittaamaan tuossa Dustissa, mutta sinne jäi hampaakolla. Totitte saman tien takaisin sen seuraavassa kierroksessa. Että joo. Nämä on näitä. Tämä oli meidän turkulainen hiljaista poikaa, kun jäi Dustissa vielä moraa. Ja ihan syystä. Joo. Se oli tosiaan Atlas jäi siellä ensimmäisenä. Ihmetteli, että mikä siinä nyt kestää, kun ei junglessa ei kaveri niinku tapa millään. Ei sit millään, niin se puukko kyllä yllätti täällä. Joo. Selostamassa ihan täysin. Joo, niin se oli se Davidin puukotus siinä vissiin. Kyllä. Joo, niin siinä oli, mä katsoin hetken aikaa, että se ei vielä onnistu siinä, että kun kerkesi kaveri kääntyy, mutta kyllä se sit sai sen perille. No joo. Tiukkaa puukottelu. Minkälaista hetkonen avaa vessa? Onko teillä niin treenatteko noita karttoja? Ja tuli tosiaan toi Mirake, joka oli bännitty tuossa ensimmäisessä runkosarjaottelussa, niin oliko tämä ihan taktikoitu, että siellä sitten hetkonen, eikö se ollut teidän kartta? Ei kun anteeksi. D2 oli meidän valinta. Itse asiassa nyt menee mutta sekaisin tässä. Joo. Näin. Sanotaan, että Mirre oli vähän semmoinen, että me ei välttämättä sitä ehkä oltaisi toivottu. Että ei ole ehkä meidän vahvimpia karttoja, mutta joo,
Tai se on vähän semmoinen, että välillä se luonnistuu ja sitten välillä taas se ei, niin kuin, ei lähde ollenkaan. Niin tota, nyt oli ehkä sitten vähän semmoinen parempi peli siinä. Niin varmasti jouduitte kuitenkin nyt tänään puristamaan enemmän tuossa Dustissa. Joo, se oli kyllä. Se meinasi mennä vähän liian jänneksi. Tosiaan siinä tuli niitä 10 sekan purkuja tommosia pikkusähällyksiä. Niin tota. Mutta ei se. Se on väli semmoista. Se on, se on. Mikä mua yllätti, että me nähtiin Nuke-bänni tänään. Se lähti. Pappaliigassa, niin Neva otti ton Nuken pois. Joo, se lähti vissiin. Lähtikö ekana vai monentena? Joo, kyllä. Sulla on jo meidän eka bänni. Joo. Joo, kyllä, kyllä. Minkälaisia fiiliksiä niin kuin jatkoa ajatellen sitten? Meinaatteko treenata vai pelailla? Esko Mikko, voit heittää jonkunlaista palloa. No pitää kyllä niin kuin katsoa toi Mirren demot läpi omalta kohdalta, että mitähän kaikkea siinä kävi. Että päihin tuli kovaa, mutta kyllä meidän enemmän rundeja olisi pitänyt siinä saada. Että pitää vähän palata pelikirjan ääreen ja lueskella niitä ekoisivuja, että mitä siellä sanotaan. Right. Muuten nousi. Joo, juurikin. Mites Purkkapeino? Minkälaisia mietteitä avapessalla mahtaa olla tulevaisuuteen ja seuraaviin runkosarjaotteluihin? No ihan positiiviset fiilikset, että kaksi voittoa nyt alla ja tota, ei mitään, lähdetään hakemaan kolmatta. Ei meillä sinänsä hirveästi mitään takui harjoitella, että se on semmoista, miten se nyt sanoisi, semmoista hallittua kaaosta. Tota, tämä on vähän tämmöisiä taiteilijasieluja tässä meidän porukassa, että nyt pelit aina menee hyvin. Kuitenkin niin, teillä tota, tiimipelaaminen ja semmoinen treidaaminen tuntui toimivaa aika nätti, että se näytti jopa aika hiotulta välillä. No, joo, sanot, joo. Mä ostan ton, että se on ihan, sovitaan, että se olisi jo ihan harjoiteltu. Se on ihan nätti. Ootte muuten Pappaliigan Legends-runkosarja Group A:n ykköspaikalla nyt 4 pisteellä, eli 4 kartta voitolla. Onneksi olkoon siitä Purkkapeinä ja Avaavessa muutkin. Kiitos. Joo, onneksi olkoon voitosta myös. Ja ei mitään, vapaa sana vielä, jos on jotain sydämellä. No, tässä mä voisin varmaan tota Isoarin kisastudiolle lähettää terkut. Ei mulla oikeastaan sen kummempi. No niin, ne meni varmasti perille. Mites Esko Mikko, onko Nevalle jotain? Eikä tässä. Me tänään istuskeltiin Mirren penkillä, että seuraavaksi laitetaan sähköpöydät päälle ja seisotaan enemmän Mirrassa. Kiitti pelistä. Joo, kiitoksia pelistä. Joo, kiitos teille haastattelusta. No niin. Kiitos. Jees, kiitos Murri. Oli kiva joo, yhdessä kiitoksia selostella, niin tämähän toimii ihan mukavasti ainakin omassa mielessä. No niin. Itellä oli sitä jännitystä tuossa noin jonkun verran, mutta ihan kyllä se siitä sitten lähti kuitenkin, kun puhuu vaan ja vedetään, niin kyllä se joo, siitä sitten lähtee kulkemaan. Kyllä tuolla kiitoksia Tuina tästä. Joo, kiitos. Tuolla chatissakin tuli mukavaa palautetta. Naapuripasi ja Zaeru ainakin laittoi siellä pelastajien suuntaan, niin kiitos sinne kanssa. Ei mitään, kiitos seurasta kaikille katsojille ja palaillaan taas Pappaliigan merkeissä. En tiedä milloin seuraavan kerran, mutta seuratkaa somessa ja kaikkialla Pappaliigaa. Moi moi. Yes. Kiitoksia. Moi.